No niin, hyvää huomenta. Kello 9 lyönyt on. Ja meidän on aika ruveta aloittelemaan tämän päivän tilaisuutta. Eli tervetuloa kaikille Snowman CT-ajankohtaisseminaariin. 25. päivä 9. on meidän päivämäärämme. Meillä oli alun perin tarkoitus järjestää tämä tapahtuma jo tuossa kevätpuolella, mutta sattuneista syistä sitten niin jouduttiin siirtämään seminaaria ja samalla sitten muutettiin myös tätä seminaarin muotoa samoista sattuneista syistä. Eli kun nyt nämä läsnäolokokoontumiset ja joukkoseminaarit ovat hivenen niin huonossa huudossa tällä hetkellä, niin meillä on tosiaan nyt syksyn aikana seminaarisarja. Ja nyt ollaan sitten ensimmäisessä osassa sitä Snowman CT-ajankohtaisseminaari, missä katsotaan yleiskuvana vähän tilannetta Snowman CT-aiheiden ympärillä. Mä oon tosiaan Juha Mykkänen THL:ssä kehittämispäällikkönä ja monien näiden tietoarkkitehtuuri- ja yhteentoimivuusaiheiden kanssa ollut tekemisissä. Ja tänään meillä on tosiaan ohjelma sen näköinen, että käydään läpi vähän tuon STM:n avauspuheenvuoro ja sen jälkeen vähän yleiskuvaa, miltä tällä hetkellä näyttää Snowman CT:n ympärillä. Meillä on useita alustuksia osana sote-tietoarkkitehtuuria, miten nämä asiat näkyy osana kansallista koodistopalvelua ja mitä ajankohtaista täällä kansallisella puolella tässä tapahtuu. Sitten meillä tulee ajankohtaista tietoa patologian löydösluokitusten osalta, Snowman CT-potilaan ongelmallista aiheesta. Ja sitten tauon jälkeen tulee vielä rautaisannos sitten kansainvälistä näkökulmaa, kansainvälisten standardien, Snowman International Patient Set ja International Patient Summary Fire standardien ympäriltä. Ja tällä tosiaan lähdetään. Näistä joistakin aiheista meillä tosiaan on tulossa vielä tässä syksyn mittaan niin myös omia tapahtumia. Ja toivottavasti pääsette myös sitten niihin mukaan, jossa päästään sitten vähän syvemmälle. Esimerkiksi näiden patologia- ja ongelmallista aiheiden, terveysongelmat ja kontaktien syyt aiheiden ympärille ja myöskin sitten näiden kansainvälisten ja muun muassa terminologiapalvelujen ympärille. Mutta tosiaan tervetuloa kaikille. Meillä tänään nämä kokousjärjestelyt menee tosiaan täältä Teamsin kautta. Ja jos te tunnette tätä Teamsin käyttöä, niin meillä tosiaan niin tänne Teamsin chattikenttään voi kirjoitella kysymyksiä, voi kirjoitella kommentteja. Jos meillä jää tuossa noiden esitysten aikana keskusteluaikaa, niin niitä voidaan siinä kohti käsitellä. On myös luvallista nostaa, käyttää sitä kädennostotoimintoa, mikä täältä näissä Team-kokouksissa löytyy. Ja voidaan sitten sillä tavalla myös noita puheenvuoropyyntöjä esittää. Me koitetaan seurata niitä kommentteja ja otetaan kaikki sieltä talteen kyllä. Ja samaten noita puheenvuoropyyntöjä. Mutta meillä on sitten tuossa 12 aikaa vielä myös semmoinen keskustelulle varattu aika. Eli jos ei ehditä tuossa esitysten aikana kaikkia näitä kommentteja ja kysymyksiä käsitellä, niin siellä on myös sitten ennen 12.30 vielä sitten aikaa näitä käsitellä. Pyytäisin tosiaan, että pidätte mikrofonit kiinni silloin, kun ette ole äänessä. Ja meillä varmaan pyritään pitämään silleen, että jos meillä tässä alustajat pystyy näitä kameroita pitämään päällä silloin, kun itse ovat äänessä, niin pyritään sitten, että näkyy sitten vähän myös niin kasvoja tässä alustusten aikana, jos kaista sallii esittäjillä. Mutta lähdetään liikkeelle tämän päivän ohjelmassa. Ja meillä niin avauspuheenvuoroa pitämään on lupautunut STM:stä Riikka Vuokko. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtajalle ja huomenta kaikille osallistujille. Varmistan nyt vielä, että ääni kuuluu sinne teille päin. Kuuluu hyvin. No niin, hyvä juttu. Eli huomenta vaan kaikille ja osa varmaan tietääkin, että olen kanssa jossakin vaiheessa ollut mukana tässä Snowmanin valmistelussa, eli sitä edesi tämmöinen pitkä selvittely ja tutkimus- ja arviointikausi, missä tehtiin erilaisia vertailuja ja päädyttiin siihen, että Snowman olisi yksi varten otettava vaihtoehto ihan Suomessakin just siihen yhteentoimivuuden edistämiseen, mutta samalla myös se mahdollistaisi nykyisten tietorakenteiden päivittämistä ja täydentämistä monella tapaa. Ja käyn tässä läpi ihan päällimmäisiä asioita lyhyesti, jos on seuraavan kalvon. Niin saakohan seuraavan kalvon?
Tämän kalvon numero 2 nyt näkyvillä. Joo, okei. Okay. Eli mulla päivittyy vähän hitaasti. Mä olen täällä kaukana merenrannalla. Itse asiassa mulla on vuosilomapäivä. Mutta joo, näin mä nyt vasta päivitty minulle. Eli Snowmed Suomessa, se tosiaan 2018 se lisenssi nyt saatiin hankittua kaiken tämän alustavan selvitystyön jälkeen. Ja Snowmedhan on yksi laajimpia tämmöisiä lääketieteen termistöjä. Kliininen terminologia, ja se näkyy sen sisällössä myös, eli siellä on just hoitotyön ja palvelujärjestämisen ja potilashallinnon termejä nyt sitä aivan tämmöisen kliinisen sisällön lisäksi, mutta jatkossa varmaan on sitten tarpeen myös arvioida, että voidaanko sitä hyödyntää sosiaalihuollossa jollakin tavalla ja missä suhteessa se voisi edistää myös sosiaali- ja terveydenhuollon tiedon integraatiota, vai onko se siihen sitten rajallinen sen Snowmedin käyttö. Mutta Snowmedhan sisältää näitä termejä ja termien välisiä suhteita, eli siellä ei ole sinänsä luokitusten tapaan sitten niitä kuvauksia. Mutta jos mennään seuraavalle kalvolle, niin millaisia tavoitteita tässä Snowmedin käyttöönotossa tai hankkimisessa Suomeen nyt sitten on ollut, niin yksi ensisijainen on tämä potilastietojen ja mahdollisesti myös muiden asiakastietojen tietorakenteiden päivittäminen. Ja toisena tietenkin sitten yhteentoimivuuden lisääminen juurikin tietojärjestelmien välillä. Eli jos ajatellaan, että tietojärjestelmät voi myös hyödyntää Snowmedia tavalla, joka on laajempi kuin se ihan käyttöliittymässä sille ammattihenkilölle näkyvä luokitus, jota käytetään kirjaamiseen. Eli on mahdollista käyttää Snowmedia myös niin sanotun referenssiterminologian tapaan tukemassa sitä eri kirjaamiskäytännöillä tuotetun tiedon yhteen toimivuutta. Ja kolmantena hyötynä sitten on yleisesti tämä asiakastiedon parempi hyödynnettävyys. Ja sen rooli tässä nyt nousee lähivuosina, jos sote-uudistuskin etenee, miten just sosiaali- ja terveydenhuollon yhteentoimivuutta halutaan myös edistää, tietojen vaihtoa halutaan edistää, mutta ennen kaikkea halutaan vahvistaa sekä kansallista ohjausta että tuota maakunnallista ja sitten ihan siitä järjestäjän ja palvelun antajan tasosta ohjausta ja tiedon tarvetta. Eli Snowmedin avulla voidaan saada käyttöön yhtenäisempää tietopohjaa myös, jos se on paremmin verrattavissa, sit riippumatta millä tavalla sitä on tuotettu. Ja jos mennään seuraavaan kalvoon, niin millä tavalla se yhteentoimivuus nyt sitten voi toteutua, niin se on juurikin sillä, että tuotetaan niitä Snowmed-siltauksia tai vastaavuuksia. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoshan on jo aloittanut sen tuotannon julkaistuihin koodistoihin, eli siellä on jo ensimmäisiä Snowmed-vastaavuuksia julkaistu nyt sitten koodistopalvelimella, ja millä tavalla niitä nyt sitten ihan siellä potilastietojärjestelmä päässä voidaan hyödyntää, niin siitä varmaan saadaan jatkossa lisää tietoa, mutta toivottavasti ne edistää yhteen toimivuutta. Ihan näiden järjestelmätoteutusten lisäksi sitten tietenkin tarvitaan siitä, että kun käyttöönotto edistyy ja Snowmedin käyttöä halutaan levittää, niin voidaan tunnistaa myös näitä uusia soveltamiskohteita. Nyt on muutamaan ensimmäiseen sitten jo tehty työtä ja edistytty hyvin siinä asiassa. Mutta jatkossa varmaan on tunnistettava ja arvioitava niitä lisäkohteita. Tässä Snowmed-lisenssiä edeltävässä vaiheessa arvioitiin myös niitä Snowmedin potentiaalia ja hyötyjä eri tavoilla ja tutustuttiin myös tutkimuskirjallisuuteen. Sieltä löytyy evidenssiä, että Snowmedia käytetään aika laajastikin eri käyttötarkoituksiin, mutta siis sellainen konkreettinen näyttö ja formaali arviointi
puuttuu aika pitkälti vieläkin. Ja sen vuoksi nyt ministeriön suunnalta erityisesti toivotan, että ei yksistään levitetä Snow Media ja oteta käyttöön sitä eri kohteissa, vaan myös seurataan sitä vaikutusta. Edistääkö SnowMed yhteen toimivuutta, voidaanko siitä saada hyötyä, parantaako se tiedon laatua. Eli odotuksissa on, että näitä asioita voitaisiin nyt edistää SnowMed-termistön avulla kuitenkin myös Suomessa. Ja tietopohja olisi käytettävämpää sitten jatkossa, että senhän varmaan kaikki tietää, että nykyisessä tietopohjassa on paljon laadullista parannettavaa. Jos mennään seuraavalle kalvolle, niin siinä on sitten vielä jonkin verran näitä kehittämisnäkökulmia. Ensimmäisenä siinä tietenkin nousee se, että ei riitä, että levitetään ja otetaan käyttöön SnowMedia koodistona, termistönä, vaan pitää myös sitä osaamista yleisesti kasvattaa, että tunnetaan SnowMedin rakennetta, osataan hyödyntää sitä ja myös, että ammattihenkilöt osaavat sitä käyttää, tai sitten ihan vaikka järjestelmätoteuttajat tuntevat sitä riittävästi. Eli tarvitaan koulutusta, varsinkin sinne ammattihenkilöiden päähän, eli aika vähäisesti vielä SnowMedia tunnetaan. Ja tässä on sitten vielä lopuksi näitä erilaisia odotettavia hyötyjä, mitä siitä tiedon yhteentoimivuuden vahvistamisesta toivotaan. Eli ensinnäkin nyt parannetaan näiden eri tietovarantojen hyödynnettävyyttä eri käyttötarkoituksiin, ihan järjestelmän riippumattomasti, myös järjestelmien välillä. Tiedonsiirto olisi laadukkaampaa. Ja tämä tietopohjan kehittyminen nyt toivotaan sen parantavan tiedon saatavuutta kansalliseen ohjaukseen, mutta erityisesti myös siihen tulevaan maakuntien laatuvaikuttavuus- ja kustannusseurantaan ja ohjaukseen, eli siihen tarvitaan hyvälaatuista tietoa. Se on tietenkin pitkässä juoksussa ennen kuin päästään näihin tavoitteisiin, mutta siihen suuntaan voidaan työstää. Yksi potentiaalinen hyöty on myös tämä rekisteritiedon yhtenäistäminen, eli kehitetään rekisteritiedon laatua myös SnowMedin avulla. Ja lisäksi voidaan tehostaa SnowMediaa, siis hyödyntää erilaisia hakutekniikoissa ja myös analyysitekniikoita kehittää SnowMedin avulla. Ja ehkä sitten hyödyntää sitä myös päätöksentuen järjestelmissä jatkossa. Viimeisenä sitten, mutta ei vähimpänä, on tämä, että parannetaan terveydenhuollon järjestelmän kehittämistä. Myös niiltä on sille, että parannetaan toimittajien kilpailukykyä markkinoilla, kun järjestelmissä hyödynnetään kansainvälistä termistöä, joka on kuitenkin yksi laajimmille levinnyt. Otetaanko vielä seuraava kalvo? Eli siellä on nyt lähinnä vaan, että hyvää seminaaripäivää kaikille ja toivotan teille hyvin antoisaa keskustelua tähän ja myös niihin jatkopäiviin, mitä on suunniteltu. Eli nyt ollaan aika hyvässä vaiheessa SnowMedin kanssa, mutta suunnitteluahan se vaatii edelleen ja hallittua käyttöönoton ohjausta ja siihen THL on ihan paras valinta. Mutta kiitos. Joo, kiitoksia Riikka. Tuleeko heti tähän alkuun niin Riikalle kommenttia tai kysymystä mieleen? No jos ei muilta tule, niin ehkä yksi semmoinen kysymys, mistä on tässä jonkun verran keskustelu. Sä nostit osaamisen kasvattamisen tärkeyttä tässä esille, ja se on kyllä tunnistettu niin kuin aika tärkeänä asiana, mutta se varmaan myös on sitten, että minkä tyyppistä osaamista tähän liittyen nimenomaan sinne terveydenhuollon ammattilaisille sä tarvitaan, että varmaan jonkun verran tässä on myös sitä ajatusta, että heidän ei välttämättä tarvitsisi niin kauheasti olla SnowMed-osaajia, vaan että SnowMed tosiaan pystyttäisiin rakentamaan sillä tavalla osaksi niitä ratkaisuja, että heidän ei välttämättä tarvitse tietää, että siellä on tällaista
tällaista niin kuin terminologiaa tai tuntee sen rakenteita tai näin poispäin, vaan että he pystyisivät niin kuin keskittymään semmoisiin asioihin, että se on siellä konepellin alla. Ja he ei välttämättä tarvitse tästä Snowmedista välttämättä sellaista osaamista. Onko sulla tähän ajatuksia tai kommentteja? Kyllä joo, eli juurikin noin. Eli se olisi lähinnä siellä tietojärjestelmätasolla Snowmed rakennettuna sisälle ja loppukäyttäjille tai ammattihenkilöille just sitä ihan kirjaamisen koulutusta sitten ensisijaisesti, mutta tietenkin siellä myös pitää jollakin tasolla ymmärtää aina se luokitus, jota käytetään, mutta että millä tavalla Snowmed nyt sinne loppukäyttäjäluokituksiin asti näkyy, niin se on tietenkin rajallista, että ei toki tarvitse koko rakennetta ymmärtää osatakseen kirjata. Mutta aina on hyvä sitä osaamista nostaa, eli sehän on semmoinen asia, mikä nyt näkyy esimerkiksi näissä valtionavustushankkeissa hyvin vahvasti, tämä kirjaamisen kehittäminen. Se tuli sieltä yllättävänkin vahvasti, ja Snowmed tietenkin kietoutuu myös siihen sit tulevina vuosina. Joo, hyvä. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos tosiaan avauksesta ja aloituksesta, ja tuossa oli aika hyviä evästyksiä myös sitten meidän noihin myöhempiin esityksiin ja tuleviin keskusteluihin. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos. Mennään sitten meidän ohjelmassa eteenpäin. Seuraavana meillä tosiaan niin on tarkoitus kertoa hivenen ajankohtaisia asioita Snowmed CT:stä osana tätä meidän kansallista tietoarkkitehtuurin kokonaisuutta. Ja tosiaan tästä me on valmisteltu muutama poiminta nyt sitten niin tämän keskustelun ja seminaarin pohjaksi. Sen verran sanon tähän vielä alkuun, että nämä esitykset taitaa jo olla nytten verkosta saatavilla ja ladattavissa. Ja jos pystyy sitten vaikka sieltä järjestäjäporukasta, niin laittamaan sitten tuon osoitteen tuonne kokouksen chattiinkin, niin ihmiset voi sieltä myös seurata ja vaikka ladata jo itselleen sitten näitä materiaaleja, mitä tässä tänään käydään läpi. Mutta lähdetään tämän asian osalta sitten eteenpäin. Elikkä meillähän on jo pitkään ollut tavoitteena kansallisestikin ja myös alueellisesti se, että me pystyttäisiin sitä tietojen hyödynnettävyyttä parantamaan. Ja tämä Snowmed nyt on vain yksi osa tietysti sitä isompaa kokonaisuutta. Päästään tietojahan meillä on ja niitä on paljon ja niitä tulee valtavasti lisää koko ajan. Tietomassaa löytyy, mutta se on ehkä osin vielä sellaista tietomössöä. Eli meidän on tarpeen pystyä sinne lisäämään sen tyyppisiä rakenteita ja sisältöjä, minkä kautta sitten voidaan parantaa sitä tietojen yhteentoimivuutta ja myös semanttisesti sillä tavoin, että se tieto pystytään ymmärtämään yhdenmukaisesti ja hyödyntää myös koneellisesti sitten sitä tietoa, mitä saadaan koottua. Yhteentoimivuuteenhan on näitä hyviä kehikoita, mitä esimerkiksi EU paljon käyttää. Siellä tarvitaan lakeja, säädöksiä, toimintatapoja, sopimuksia, prosesseihin sovittamista, sovelluksia ja IT-infra. Mutta kyllä se tiivistyy, se yhteentoimivuus, hyvin pitkälti tähän tietonäkökulmaan. Ja tämä termistö, joka on nyt se sana, mitä me tällä hetkellä suositaan Snowmedistakin puhuttaessa, on tietysti siinä hyvin semmoinen avaintekijä. Miten me saavutetaan hyötyjä siitä, että on yhtenäinen, on kattava termistö ja kansainvälistä pohjaakin siihen asiaan olemassa. Silloin, kun me pystytään tietoa rakenteistamaan, käsittelemään rajattuja arvojoukkoja, mutta muistaen kuitenkin se, että kaikkea tietoahan me ei olla rakenteistamassa ja pitää aina miettiä se, että minkä tyyppistä vaivaa sinne kirjaamisen puolelle syntyy, jos tietoa rakenteistetaan. Toisaalta nämä tällaiset tietämysjärjestelmät ja rakenteet ja termistöt mahdollistaa myös sen, että ehkä sitä vaivaakin pystytään pienentämään ja helpommin saamaan sellaista jatkohyödynnettävää tietoa ja siinä tietysti tämä Snowmed on sellainen, mihin näitä odotuksia kohdistuu. Meillä on tosiaan jäsennetty tätä kansallista tietoarkkitehtuuria. Tätä asiaa on käsitelty jo siellä ensimmäisenkin seminaarin puolella hieman, mutta ehkä osin kertauksenakin. Tietoarkkitehtuurissa meillä on aika paljon sellaista yksityiskohtaista sisältöä, sanastoja, käsitteiden määrittelyjä, käsitesuhteiden määrittelyjä, tietosisältöjä, joita nyt varsinkin kansallisesti kantapalveluihin liittyen on yhtenäistetty ja rakenteistettukin rakenteisissa sisällöissä sitten näitä luokituksia.
miten tietyt tyyppiset asiat, vaikka sitten terveysongelmat, diagnoosit, kontaktien syyt, palvelut luokitellaan, koodataan. Ja sitten tietysti tarvitaan myös se tekninen määrittely, minkä avulla sitten viedään käytännön toteutuksiin, rajapintoihin, järjestelmiin niitä sisältöjä. Ja nyt nämä kansainväliset sote-sanastot, terminologiat, joista tietysti SNOMED on merkittävin, niin pystyy palvelemaan aika montaa kohtaa. Kun tämän kokonaisuuden katsoo, niin tällaisia yhteisiä terminologioita, sanastoja ja termistöjä voidaan hyödyntää tosi monissa paikoissa. Se, missä meillä tällä hetkellä ehkä tämä SNOMED-hyödyntäminen eniten näkyy, on luokitukset ja tietosisältömäärittelyt, kun kansallisesta tasosta puhutaan. Mutta sitten kun puhutaan ihan sieltä paikallisesta ja järjestelmätasosta, niin siellä on todella paljon kaikenlaista, mitä voidaan järjestelmiin rakentaa niin kuin käyttöliittymien taustalla toimivaan logiikkaan, tietojen hakuun, syöttämiseen liittyvään logiikkaan liittyen. Mutta tästä ehkä näkyy vähän, että sekä tuolla hyvinvointitiedoissa, terveydenhuollossa, jossain määrin sosiaalihuollossakin, SNOMED Internationalilla on uusi strategia ja yksi painopiste, mitä varsinkin Pohjoismaat sinne on nostaneet, kun se on hyvin vahvasti tämmöinen jäsenmaiden ohjaama organisaatio, on Integrated Social and Health Services, eli sosiaalipalvelujen sosiaalisten näkökulmien huomiointi myöskin osana näitä termistöjä ja niiden jatkokehityksiä. Meillä tosiaan nämä kansalliset ensimmäiset projektit keskittyy aika vahvasti tietojen rakenteistamiseen ja sitten sellaisiin arvojoukkoihin, koodistoihin, minkä avulla pystytään yhtenäistämistä saamaan aikaan, ja niistä me tosiaan tuon patologian ja terveysongelmien kontaktien syiden osalta tänäänkin kuullaan hivenen lisää. Mutta entistä enemmän meillä tulee myös sitten tätä toisiokäytön ja tiedon hyötykäytön asiaa, ja täällä puolenhan me nimenomaan sitten tarvitaan sitä, että tieto olisi hyödynnettävissä, olisi siinä kyseessä sitten johtaminen, tilastointi, tutkimus, niin pitää pystyä sieltä se olennainen erottamaan, ja siihen liittyen tosiaan sitten tämmöinen yhteinen termistö, niin pitäisi sitä pohjaa sinne muodostaa. Viime aikoina THL:ssä on jonkun verran käytetty tämän tyyppistä kuvaa tähän tietoarkkitehtuurin tämmöisen jatkumon näyttämiseen. Meillä tarvitaan näitä yhteisiä käsitteitä, sanastoja, nimikkeistöjä, tarvitaan yhteisiä luokituksia ja koodistoja, tarvitaan niitä tietorakenteiden tai asiakirjojen tai tietosisältöjen määrittelyjä, tiedetään mitä rakenteistetaan ja mille tasolle asti. Ja sitten nämä pitää pystyä viemään rajapintoihin, vaatimuksiin ja yhteisiin määrittelyihin, joita sitten standardimaisesti voidaan hyödyntää silloin varsinkin, kun meidän pitää ylittää niitä organisaatio- tai järjestelmärajoja siinä tiedon liikkuvuudessa. Mutta nämä kaikki on oikeastaan tämmöistä mahdollistavaa määrittelyaihetta, joka tulee hyödynnettäväksi siinä vaiheessa, kun me tehdään järjestelmätoteutuksia ja hankintoja, jolloin on tärkeää se, että pystytään niin kuin sopivan yhdenmukaisesti asiat tekemään ja varmistamaan sitten, että se laatukin toteutuu. Ja kaikkihan tämä tähtää itse asiassa tänne punaiseen laatikkoon. Silloin kun tietoja kirjataan, käytetään, hyödynnetään, olennainen tieto olisi helposti kirjattavissa, selkeästi löydettävissä. Ja silloin me puhutaan tästä, mitä tunnetaan termillä ensisijainen käyttö. Ja se, miten hyvin tämä onnistuu, niin kertoo sitten sen, kuinka lähelle kertakirjaamista me päästään, kun tietoa pitää hyödyntää johtamiseen, kehittämiseen, tutkimukseen, päätöksenteon, vaikka sitten väestötasoiseen eteenpäin vientiin. Mikä rooli SNOMEDilla on tässä kokonaisuudessa? SNOMED itsessään on tällainen termistö, joka antaa pohjan koko tälle ketjulle. SNOMEDia voidaan hyödyntää siihen, että muodostetaan luokituksia koodistoja ja muodostetaan olemassa oleviin luokituksiin ja koodistoihin niitä vastaavuuksia siihen yhteiseen termistöön. SNOMEDia voidaan hyödyntää ja hyödynnetään entistä enemmän meilläkin siihen, että kun tehdään tietorakenteiden määrittelyjä tietoelementeille, voidaan sanoa, että tämä muuten tarkoittaa tämän tyyppistä SNOMED-käsitettä. Kun tehdään rajapintoja, vaatimusmäärittelyjä järjestelmille, niissä voi olla mukana tosiaan näihin nojautuvia vaatimuksia, osana rajapinnoissa siirrettäviä tietoja esimerkiksi, tai sitten muuten järjestelmille asetettavia vaatimuksia.
Kun tehdään näitä järjestelmätoteutuksia ja hankintoja, niin se tietysti sitten realisoituu. Minkälaisia toiminnallisuuksia hakuihin, tietojen syöttämiseen, raportteihin, välittömän palautteen saatiin tietojen syöttäjälle ja niin poispäin pystytään saamaan, joka näkyy sitten siinä käytännön kirjaamistyössä. Esimerkiksi tämä problem-oriented view-ajatus, mitä nyt tässä ongelmallista tai terveysongelmat kontaktien syyt aiheessa on korostettu. Uudet haku- ja kirjaustoiminnallisuudet järjestelmissä ja tietysti uudet raportointimahdollisuudet, yhteenvetomahdollisuudet myöskin, niin on siinä tavoitteena. Sille, että siellä mahdollistuu sitten sisältöjen ja rakenteiden hyödyntäminen sille, että jos sinne on saatu tällä terminologialla jotain tietoa ilmaistua, niin voidaan hyödyntää sen terminologiajärjestelmän ontologia-ominaisuuksia, eli suhteita siinä, että tämä ilmiö on itse asiassa vaan erikoistuneempi osa tuota toista ilmiötä. Tämmöisen asian yleensä aiheuttaa tuollainen toinen asia. Tämä asia seuraa tuota toista asiaa ajallisesti tai kausaalisesti ja niin poispäin. Jolloin tämmöinen tietämysjärjestelmä sen lisäksi, että ne määritellyt termit ovat yhdenmukaisia, niin antaa sitten todella paljon mahdollisuuksia siihen, millä tavoin tietoa voidaan jalostaa, hyödyntää, zoomata siis tarkemmalle tai ylemmälle tasolle erilaisissa käsitehierarkioissa muutenkin kuin silleen, miten perinteiset luokitukset asioita tekee. Suomessa tosiaan on nyt jonkun verran päästy alkuun, ei olla vielä kovin pitkällä moniin muihin maihin verrattuna. SNOME-CT-pohjaisista referenssijoukkoistahan meillä nyt on julkaistuna tosiaan tänäänkin käsittelyssä olevat ongelmalistaan liittyvät terveysongelmat, kontaktien syyt. Luokitus, jossa on tehty iso ja mittava työ nyt sitten suomi, ruotsi, kansalaistermit ja monia muita tarvittavia tietoja ympärille. Ja siinä on semmoinen kohtalaisen hyvä, laajasti käytettävissä oleva pohja moniin asioihin. Ja toinen tietysti tärkeä on tämä patologian löydös tietojen yhdenmukaistamisen termistö, joka myöskin on nyt julkaistu ja näistä me kuullaan tänäänkin jonkun verran lisää. Lisäksi meillä on julkaistuna jo tällä hetkellä muutamia muita, joista osa on hyvinkin yksinkertaisia vuorokauden aika viikonpäivätyyppiset asiat, joille numerkäsitteitä löytyy, mutta sitten enemmän sisällöllisiin aiheisiin meneviä. Perusterveydenhuollon luokituksessa on paikat SNOME-CT-vastaavuuksille, sähköisen lääkemääräyksen annosyksikössä, ensihoidon toimenpiteissä on jo jonkun verran päästy hyödyntämään. Ja tämä joukkohan tulee tästä tietysti laajenemaan nyt sitten niin tulevissa määrittelyissä, ja kun esimerkiksi uusia luokitusversioita näistäkin laajoista kansainvälisistä luokituksista aletaan tuoda Suomeen ja paikallistaa ja kääntää, niin tässä SNOME-vastaavuudet on sitten yksi keskeinen osa sitäkin työtä. Tosiaan SNOMEDin suhteesta näihin luokituksiin on jatkuvasti jonkunlaista keskustelua. Monet näistä perinteisemmistä luokituksista, mitä meilläkin on paljon käytetty, nehän on ensisijaisesti rakennettu luokittelua, laskemista, tilastointia ja sitä kautta tapahtuvaa sitten suunnittelua ja jatkohyödyntämistä varten, diagnoosit, aktiviteetit, toimenpiteet, kuinka paljon ja kuinka usein tämän tyyppistä asiaa tulee vastaan, vaikka sitten terveyspalveluissa. SNOME-CT on termistönä sen tyyppinen, että se on ensisijaisesti kuitenkin suunniteltu sinne suoraan, sinne hoito- ja palvelutoiminnan niin kuin niitä termejä kattamaan, jolloin siellä puhutaan paljon sellaisista asioista kuin synonyymit, puhutaan paljon tosiaan asioiden välisten suhteiden ilmaisemisesta ja ehkä isommasta vapausasteesta verrattuna moniin tämmöisiin perinteisiinkin luokitukseen. Se on ilmaisuvoimaisempi ja tietystikin laajempi näiden tietojen kirjaamisen käsittelyanalyysin suhteen, mutta myös sitten sen tyyppinen, että siellä ei ole välttämättä niin selkeitä juuri tiettyyn käyttötarkoitukseen löytyviä luokitustekijöitä suoraan löydettävissä, mutta sen sijaan on monen tyyppisiä suhteita näiden termien välillä, mitä voidaan sitten käsitellä. Toki SNOMEDia voidaan myös kohdistomaisesti käyttää ja esimerkiksi kansainvälisissä standardeissa, joista tänään sitten lähempänä iltapäivää kuullaan, niin siellähän on paljon tämmöisiä SNOMED-pohjaisia koodistoja käytössä.
Merkittävimmät hyödyt muodostuu tietysti, että pystytään hyödyntämään sekä sisältöjä että rakenteita. Me kuullaan tänään tuolla lopussa Global Patient Set-asiaa, joka on vapaasti kenelle tahansa hyödynnettäväksi tarkoitettu termijoukko, jossa on paljon tämmöisiä kansainvälisissä standardeissa hyödynnettyjä termejä mukana, mutta siinä joukossa ei ole mukana näitä rakenteita. Siellä ei ole suhteita mukana, jolloin niin kuin osa siitä, mitä pystytään sen tietämysrakenteen kautta saavuttamaan, niin ei tietenkään pysty suoraan pelkästään sitä patient settiä hyödyntämällä realisoitumaan. Mutta tärkeää tietysti sielläkin on katsoa, että no mihinkä kohtiin niitä rakenteita luodaan, että olennaiset tiedot pystytään kirjaamaan ja löytämään tehokkaasti sillä tavoin, että siellä voi olla myös kirjaajan tai hyödyntäjän näkökulmasta useita erilaisia tapoja hyödyntää tai syöttää sitä tietoa. Tämän esityksen tuolla loppupuolella löytyy yksi semmoinen linkki, mitä voitte käydä katsomassa. Verkosta löytyy semmoinen Snowman International tekemä demo semmoisesta aiheesta, että millä tavoin järjestelmien käyttöliittymissä haku, vaikka diagnoosi tai käyntisyiden haut, niin voidaan toteuttaa vähän fiksummilla hauilla hyödyntäen tosiaan sitten näitä Snowmanin käsitesuhteita, ja siellä on kuvattu, miten vaikka erilaisissa hakukentissä mitä kaikkia Snowmanin haaroja ja suhteita siellä hyödynnetään, jos haluatte käydä sellaista esimerkkiä katsomassa. Joka tapauksessa nämä vastaavuudet tilastoinnissa ja raportoinnissa käytettäviin koodistoihin on keskeisiä, ja meillä nyt on tällä hetkellä käynnissä tämmöinen kansallisen sote-luokitusstrategian valmistelu, jossa katsotaan muutama vuosi eteenpäin kansainvälisten koodistojen ja luokitusten, kuten ICD-11, ICPC-3 toimenpideluokitukset ja monet muut tämmöiset tärkeät aiheita, ja kyllä siellä näyttäisi siltä, että aika moniin tämän tyyppisiin pyritään nyt sitten varmistamaan se, että ne SNOMED-vastaavuudet myös näissä tilastoinnissa, raportoinnissa käytettäviin luokituksiin ja koodistoihin, niin sitten olisi hyödynnettävissä. No joo, tosiaan tietoarkkitehtuurin kokonaiskuva ollaan päivittämässä. Tällä hetkellä meillä aika paljon painopiste tässä kansallisella puolella liittyy tähän tietorakenne- ja koodistoasioihin, kuten todettiin, ja uudelleen käytettäviä tietomalleja ja myös terveydenhuoltoon tulevia modulaarisia tietokomponentteja ollaan edistämässä kansallisesti kyllä. Ja tosiaan tämän toisiokäytön osaltahan meillä nyt on paljon tapahtumassa, eli STM:n liikkeelle laittama toivo-ohjelma ja siellä valtava hanke, joka on sitten enemmän tätä kansallista tekemistä. Toinen osahan siellä on tietojohtamiseen pureutuva Virta-hanke. Niin tässä kansallisen pohjanluonnissa pyritään entistä enemmän siihen, että myös ensisijaisessa toissijaisessa käytössä tätä yhteistä kieltä saataisiin aikaan. Meillähän on aika paljon hyödynnettävissä olevaa sinällään rakenteista tietoa olemassa nyt sitten varsinkin potilastiedoissa ja entistä enemmän myös sosiaalihuollon asiakastiedoissa, mutta siellä ei ole Snowmedia hyödynnetty. Nyt kun näitä tietorakenteita kehitetään eteenpäin ja myös kun saatuja tietoja hyödynnetään, niin osana tätä hyödyntämisen prosessia on mahdollista jossain määrin näitä SNOMED-vastaavuuksiakin hyödyntää, mutta ehkä niin kuin pitemmällä aikavälillä juuri se, että me saadaan myös tänne ensisijaisen käytön tietorakenteisiin näitä termejä entistä laajemmin ja kattavammin mukaan, niin se sitten avaa entistä enemmän mahdollisuuksia myös sitten tänne tilastorekisteritutkimus-johtamis-toissijaisen käyttökohteisiin. Asioita tietysti mietitään muuallakin. Tässä on vertailun vuoksi esimerkkiä viime seminaarin jälkeen Norjassa julkaistusta Fellesprog-nimisestä tavoitetiladokumentista, jossa näkyy hyvin samantyyppisiä asioita, mitä meilläkin tällä hetkellä mietitään. Käännökset, vastaavuudet muihin koodistoihin, terminologiapalvelujen käytöt, rajapinnat ja sitten miten eri aiheissa SNOMED-pohjasta yhteistä kieltä Norjassa halutaan käyttää. Jos teitä aihe kiinnostaa, niin voitte käydä tuolta tarkemmin katsomassa. Ruotsin taidollakin siitä jotakin selvää saa, vaikka englanninkielinen tiivistelmä tuossa on hyvin suppea. Tosiaan vähitellen niin lisätään ja laajennetaan tätä kansallista pohjaa kansallisissa käyttökohteissa, uusissakin rakenteisissa tietosisällöissä.
useimpiin uusiin tai päivitettyihin tietorakenteisiin pyritään saamaan näitä SNOMED-vastaavuuksia, erityisesti tietysti terveydenhuollon osalta ja niissä käyttökohteissa, missä siitä hyötyä nähdään, mutta ehkä enemmän jatkossa on poikkeus se, että ei ole jossakin terveydenhuollon tietorakenteessa niitä SNOMED-vastaavuuksia kuin että olisi. Ja siellä on tietysti tiettyjä aiheita, nyt nämä potilasyhteenvetopatologia avaa tietysti jo aika paljon mahdollisuuksia, mutta sitten lisäksi on noussut esiin muun muassa hoitotyöpsykiatria-aihepiirejä, joissa niin kuin mielenkiintoa näyttää tähän hyödyntämiseen olevan vähittäin ja osa-alueittain sitä käännöstyötä ja myös yhteistyötä on tarkoitus viedä eteenpäin. Linkittää myös sitten sieltä luontevasti vähitellen sisältöjen kautta kansallisiin olennaisiin vaatimuksiin ja niiden päivityksiin. Ja tosiaan vastaavuudet näihin keskeisimpiin Suomessa hyödynnettäviin luokituksiin on keskeinen osa sitä, miten tätä koko luokitus- ja koodistokokonaisuutta aiotaan viedä eteenpäin. Hyödyntämispuoli on kuitenkin se, missä niin kuin se varsinainen hyöty sitten lähtee realisoitumaan. Ja kyllä erityisesti nämä uuden sukupolven ja uusien versioiden asiakaspotilastietojärjestelmät, siinä on se tärkein kanava. Laaturekisterityötä tehdään hyvin paljon, jossa tätä voidaan hyödyntää, mistä muun muassa viime vuonna jo viime seminaarissa oli asiaa. Ja siellä on myös kääntämättömät osoit ja käsitesuhteet sinällään hyödynnettävissä. Tähän kyllä tarvitaan sitten myös niin nykyistä parempia välineitä ja alustoja, ja toi osaamisen kehittämisen näkökulma on hyvin tärkeä ja keskeinen. Toissijaisessa käytössä pohjatiedoissa ja aineistossa. Voiko laittaa mikrofonia? Kiitos. Eli toissijaisen käytön pohjatiedoissa, mutta lisäksi aineistossa ja aineistokuvauksissa sekä muuttujissa, niin voidaan hyödyntää, vaikka aina pohjatiedoissa ei SNOMED-linkityksiä olisikaan. Webin puolellahan on niitä... Voitteko sulkea mikrofonin? Kun se teet vaikka kyllä ei vastaus ja sen ruudukaan, niin se... Kiitos. Mutta tässä ehkä tämä alustusten kansallisen tietoarkkitehtuurin osalta. Me voidaan palata näihin aiheisiin sitten tuossa kysymysosiossa. Ja sinne voi myös tuonne kommenttikenttään kirjoittaa kysymyksiä ja kommentteja. Mutta tämä ehkä alustuksena tähän meidän päivään ja seuraavillekin aiheille. Mennäänkö seuraavaksi sitten tuonne Härkösen Mikon alustukseen, SNOMED CT ja National Release Center osana koodistopalvelua. Mikko, ole hyvä. Kiitoksia Juha, ja tosiaan hyvää huomenta myöskin omasta puolestani. Mä avaan tästä tuon oman esitykseni vielä näkymiään. Näkyykö nytten? Näkyy. Hyvä, kiitos. Esitys tuossa editointimoodissa. No nyt näkyy esitys. Kiitos. Tämä on tämmöistä pientä opettelua, niin kuin tässä SNOMEDin käytössä muutenkin, niin tämän tekniikan kanssa. Tosiaan koodistopalvelutoiminta on siirtynyt tuossa syyskuun alussa entisestä OPER-yksiköstä aineistoanalytiikka-yksikköön. Tämä meidän yksikön päällikkönä toimii Arto Vuori täällä THL:ssä, ja sitten tietoarkkitehtuuritiimin tiimipäällikkönä on Toni Suutari. Koodistopalvelutoiminta jatkuu edelleenkin näiden tietorakenteiden, koodistojen, tietosisältömäärittelyiden, laadunvarmistuksen, yhteen toimivuuden ja tietoarkkitehtuurin parissa. SNOMED CT-termistö tosiaan sisältää yli 350 000 terveydenhuollon sekä sosiaalihuollon käsitettä ja termiä ja niiden välisiä suhteita. Määrä tosiaan kasvaa koko ajan yhteistyössä eri ammattilaisten kanssa. Tuossa oikealla näette tuollaisen piirakkakuvia, mistä on kerrottu näitä eri referenssijoukkoja, eniten siellä näitä kliinisiä löydöksiä, toimenpiteitä, myöskin kehon rakenteita ja sitten tällaista niin kuin lääkeaineisiin liittyviä käsitteitä ja organismeja. SNOMED International edellyttää, että jokaiseen jäsenmaahan perustetaan tällainen kansallinen jakelukeskus.
ne on määritelty tämän tehtävät tuolla Internationalin ohjeissa. Eli tämä kansallinen jakelukeskus on täällä THL:ssä koodistopalvelussa. Me toimimme tämän kansainvälisen Suomen Internationalin kansallisten toimijoiden ja liitännäisjäsenten sekä muiden jäsenmäärän välisen yhteispinnalla ja tavallaan yhteisverkkona molempiin suuntiin. Ja tosiaan me vastaamme tästä kansallisen jakelukeskuksen velvollisuuksista, mitä tuolla Snowden International edellyttää. Vastuualueeseen sisältyy tämän kansainvälisen jakelupaketin vastaanottaminen, jakaminen lisenssiehtojen mukaisesti jäsenmaan sisällä. Edistämme ja tuemme Snowden käyttöä jäsenmaassa. Me toimimme täällä jäsenmaasta tulleiden täydennyspyyntöjen ensisijaisena yhteispaikkana. Eli jos te huomaatte siellä Snowden termistössä puutteita, niin ottakaa yhteyttä koodistopalvelun sähköpostiosoitteeseen, niin me sitten tarkistamme asiaa ja sitten tarvittaessa viemme eteenpäin tuonne kansainvälisen jakelukeskuksen puoleen. Sen lisäksi jakelukeskus voi tarjota lisäpalveluita esimerkiksi kansallisten referenssijoukkojen käyttöönotossa. Jokainen jäsenmaa itse päättää, missä laajuudessa tämä kansanjakelukeskus tarjoaa näitä lisäpalvelua ja tämän Snowden liittyviä tuotteita. Tässä kuvana tavallaan näkyy nämä tehtävät tosiaan toimivat yhteispinnalla, rajapinnalla teidän käyttäjiin, loppukäyttäjiin ja sitten Snowden Internationaliin. Muodostamme tällaisia jakelukeskuksiin liittyviä jakelukanavia. Ylläpidämme Suomen alueella tätä liitännäisjäsenten rekisteriä ja tuemme tätä käyttöä kansallisella tasolla. Ja ylläpidämme ja päivitämme näitä suomalaisia kansallisia referenssijoukkoja, missä tuossa Juhakin mainitsi nämä kaksi ensimmäistä, on jo tosiaan julkaistu. Tosiaan tämä terveysongelmat ja kontaktien syyt, joka julkaistiin viime keväänä tuolla koodistopalvelimella, oli ensimmäinen tällainen suomalainen arvojoukko. Sisältää käyttötarkoituksen mukaisesti ammattilais- ja kansalaistermit, tarjoten yhteisen kielen potilaan ja terveydenhuollon ammattihenkilöiden väliselle kommunikaatiolle, hoidon tavoitteista ja toteutuksesta. Tätä nimikkeistä voidaan myös hyödyntää esimerkiksi kansalaisille tarjottavissa digitaalisissa oirekyselyissä. Tässä on yksi pieni esimerkki kuvankauppaa sieltä nimikkeistöstä, josta ollaan näkyy tuo Snowden CT-tunniste tuolla vasemmalla, ja sitten siihen liittyvä lyhenne, ja sitten ammattilaistermi ja kansalaistermi siitä samasta käsitteestä tai termistä. Toinen keväällä julkaistu Snowden termistön pohjautuva aineisto oli tämä patologialöydösluokitus. Siinä näkyy tässä sen käyttötarkoitus, eli tosiaan käytetään patologialaboratoriojärjestelmissä näytetutkimusten, lääketieteellisten ja ruumiinavaisten löydöstietojen kansallisen luokitteluna. Ja täällä patologialöydösluokisilla on pyritty harmonisoimaan niitä eri järjestelmissä, on löytää vanhempia Snowden 2-versioita tämän yhteis Snowden CT-termistöön. Tämä tosiaan koostuu kolmesta alaluokituksesta, topografiasta, morfologiasta ja taudin tai poikkeavan tilan kuvauksesta. Ja tässä sitten näkyy esimerkki tästä patologialöydösluokituksesta. Siitä saatte tänään sitten lisää tietoja tuossa tulevissa esityksissä. Näiden lisäksi meillä on ollut suunnitteilla tämän uusi projekti, Snowden CT:n käyttöotto 2020-2021, eli ensi vuoden loppuun saakka, missä hyödynnetään näitä projektien tuotoksia, jatketaan patologian löydösluokituksen valmistelua ja haetaan niitä käytännön esimerkkejä, miten näitä terveysongelmien kontaktien syyden nimikkeistöä voitaisiin hyödyntää terveydenhuollossa. Yllä tuossa äskeisessä omassa esityksessä toi esille nämä psykiatrian hoitotyön yhtenä esimerkkinä, missä täällä olisi yksi realistinen mahdollisuus hyödyntää näitä entistä paremmin. Kansainvälisessä Snowden Internationalissa on tällä hetkellä 39 jäsenmaata. Tuolla kartalla on kuvattu tummansinisellä varsinaiset jäsenmaat ja sitten liitännäisjäsenet löytyy tuolta vaaleansiniseltä alueelta.
ja Harmaana vielä tällä hetkellä ne maat, jotka eivät ole liittyneet Suomen Internationalin jäseneksi. Suomen International on julkaissut tämän COVID-19-referenssijoukon maksutta kaikkien käyttöön maaliskuussa. Sieltä on 24 tämmöistä COVID-19 liittyvää käsitettä. Sen lisäksi täällä löytyy tämä Global Patient Set, jota voi vahvasti käyttää. Ja siellä on mittava joukko hyödynnettyjä termejä. Ja sitten tosiaan Snomet International on mukana tällaisessa International Patient Summary-yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa. Mitä uutta on tulossa tänne Snometin puolella ja erityisesti Suomessa? Olen ylpeänä esitellä teille, että Itä-Suomen yliopisto on parhaalla valmistelemassa suomenkielistä Snomet CT:n peruskurssia. Sen kurssin julkaisusta saatte lisätietoa myöhemmin tämän tulevan talven aikana. Ja sen lisäksi Snomet International tarjoaa englanninkielisiä ja espanjankielisiä kursseja, joista osallista kursseista on maksuttomia. Tuon linkin kautta pääsee tänne Snometin verkkokurssisivustolle, ja mistä löytyy tämä katalogi erilaisista kursseista. Niitä kannattaa hyödyntää, että tämä osaaminen kehittyy myöskin Suomessa. Eli tämän lisätietoja voi saada täältä näistä kurssien kautta, jotka on tämmöisiä verkkokurssimuotoisia. Voitte liittyä tämmöisen kansallisen Snomet CT:n asiantuntijaverkostoon. Meillä tällä hetkellä siellä on noin 30 Snometista kiinnostunutta henkilöä. Yhtenä mahdollisuutena on osallistua tähän Snometin tällaisen CT-expoon, joka järjestetään tänä vuonna virtuaalisesti. Tämä on tuossa 8.–9.10. Siellä on paljon esityksiä, joko tällaisia poster-esityksiä tai ihan suullisia esityksiä Snometin käytöstä ympäri maapalloa. Ne kannattaa hyödyntää, se on maksuton. Ja sen lisäksi Snomet International tarjoaa tällaisia webinaareja, jotka löytyy tuosta Confluencen sivustolta. Ja tuossa oikealla on yksi kuvankaappaus tuosta lokakuun aikana tulevista webinaareista. Ja sitten tuossa torstaina ja perjantaina 8.–9.10. on tämä Expo. Eli niitä kannattaa hyödyntää. Siellä on erikoisalakohtaisia tällaisia asiantuntijaryhmiä, jotka kokoontuvat. Ja sen mukaan sitten siellä käydään nyt asiat läpi. Sinne voi olla tarkkailijana mukana kaikissa näissä ryhmissä, jos ei ole erikseen suljettu tai on kerrottu, että on avoimena tarkkailijoille. Yleiskokouksesta, eli tosiaan Snomet Internationalissa tällainen johdonohjausryhmä, sen kokoonpano on uudistumassa ja organisaation päivitetyn strategian näkökulmasta, tekoäly- ja EU-näkökulmasta haettu vahvistuksia sinne ohjausryhmään ja mukaan on tullut nimekkeitä kansainvälisiä asiantuntijoita. Toisena tällaisena hallinnollisena ryhmällä toimittaa member forum, eli jäsenien välinen ryhmä. Sen alle on tulossa tällainen User Acceptance Testing -alaryhmä, jossa pyritään kehittämään terminologiaa ja välineitä ja sitten tukemaan tätä yleiskokouksen päätöksentekoa, kun tarvitaan tällaisia sisältönäkemyksiä, johon tulee tällainen erikseen nimetty ryhmä sisältöasiantuntijoista. Heittäisinkin tämän teille niin pohdittavaksi sen, että haluaisitteko te osallistua tällaisen Clinical and Vendor Championiksi Suomesta. Tähän olisi hyvä mahdollisuus. Ja näiden ryhmien tavoitteena on yhteistyön edistäminen jäsenmaiden välillä ja tämän Snomedin termistön prioriteettien ohjausta ja kokemusten jakamista tämän Snomet CT-termistön käytöstä. Eikä ottakaa yhteyttä koodistopalveluun tuonne sähköpostiosoitteeseen ja kertokaa, miksi olisitte hyvä ehdokas Suomesta tällaiseksi championiksi. Kun tuossa mainitsin aikaisemmin näitä verkkokursseja, niin tuossa vähän tilastotietoja siitä, miten maailmalla on suoritettu kursseja. Tuolla vasemmalla on hyväksytyt peruskurssi, sitten on tällainen espanjankielinen kurssi, sitten on jatkokurssi, tämmöinen implementation course, ja sitten authoring level 1 kurssi. Ja tuossa noita luvut tarkoittaa niitä hyväksyttyjä osallistujia.
Lisäksi löytyy sieltä verkkokurssikatalogista tällaista Data Analyst Pathwaylle soveltuvia kursseja, Developers Pathwaylle ja sitten Presentation Library, jossa on niin kuin lyhempiä yhteen tiettyyn osa-alueeseen liittyviä esityksiä, niin niiden osallistujien lukumäärä näkyy tuossa. Kaiken kaikkiaan tämmöisen Authoring Level 1 -kurssilla, joka on tällainen niin kuin sen peruskurssin jälkeinen kurssi. Siinä on tuossa huhtikuun lopulla ollut 34 osallistujaa ja ne on kaikki ollut hyväksyttyjä. Kaiken kaikkiaan tämän verkkokurssia suorittanut reilu 8000 käyttäjää. Ja tuolla oikealla näkyy sitten eri maiden osuus, jotka on suorittanut tämän Authoring Level -sertifikaatin, eli tällaisen todistuksen siitä, että hallitsee tämän Summary-termistön käytön. Ja eniten siellä on tosiaan Yhdysvalloista, Iso-Britanniasta, Kanadasta ja Australiasta ja Ruotsista myöskin. Ehkä jokaisesta hyväksytystä suorituksesta saa tällaisen hienon todistuksen. Tuossa nyt tällaisena esimerkkinä minun oma kurssitodistus tuolta Authoring Level 1, jonka suoritin heinäkuussa. Eli kannattaa tosiaan hakeutua niille kursseille. Tämän voi sitten tulostaa itselleen ja vaikka laittaa kehystykseen sitten seinälle. Lisätietoja löytyy täältä thl.fi/nomedct-sivustolta ja sen lisäksi meillä toimii tämä koristopalvelun sähköpostiosoite, mihin voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja myöskin tästä Nomedin käytöstä. Kiitoksia. Tässä oli minun esitykseni. Joo, hyvä. Kiitos Mikko. Nyt meillä onkin aikaa vähän keskusteluun tässä ennen 10.05 alkavaa esitystä. Me voitaisiin ottaa tuolta muutamia kysymyksiä, mitä on tullut tuonne chattiin. No, mutta tuliko tässä vaiheessa niin kuin näihin Mikon esittämiin asioihin tai hienoon todistukseen liittyviä niin kysymyksiä tai kommentteja mieleen? No, Muukkosen Pekalla oli sellainen kysymys, että se authoring-kurssi, mitä siinä oli, niin mitä se käytännössä piti sisällään? Authoring Level-kurssi on sellainen kurssi, joka tavallaan siellä muodostetaan esimerkiksi käsitteiden ja termien välisiä suhteita ja sitten ihan käymme läpi koko sitä Snomedien käsitteistön, termistön niitä eri hierarkioita. Niin, eli sitä ontologiapuolen kehittelyä. Kyllä. Että siellä on tämmöinen oma testialusta, testiympäristö, mistä ollaan niinku rakennettu ja luodaan näitä erilaisia käsitteiden välisiä suhteita. Ja se oli myös tosi hyödyllinen, varsinkin aika vaativa, kun enkä sanoa, hyvin lääketiede painotteinen, mutta sinne tulee myöskin muuta sieltä mukaan sinne termistöön. Joo, kiitos tiedosta. Joo, kyllä. Eikö niin, Mikko, että näistä kursseista on kuvauksia verkon kautta kyllä saatavilla, että en tiedä, pystytäänkö me löytämään tästä vaikka osoite, minkä voisi tuohon chattilla, että mistä löytyisi vähän tietoa siitä, että minkä tyyppisiä kursseja ja sisältöjä missäkin kurssilla on. Toki voin tästä tämän esityksen jälkeen laittaa tuonne chattiin sen suoran linkin. Niin. Joo, kiitos. Okei, tuliko muita ajatuksia, kommentteja? Noin. Kiitos, Puija tässä. Näihin kursseihin ei siis tarvita kliinistä taustaa, siis lääketieteen kliinistä taustaa tai hoitotyön taustaa? Se peruskurssi, joka on tulossa myöskin suomikielellä, niin se on sellainen niin kuin yleisempi kurssi Snomedin käytöstä, hallinnosta. Ja tavallaan kun on suorittanut sen peruskurssin, niin sen jälkeen pystyy hakeutumaan niille jatkokursseille, vaikka yksi on tämä Authoring Level 1-kurssi. Siis on paljon muita, on niille data-analyytikoillekin suunnattuja omia kursseja. Sitten on tähän hallinnointiin liittyviä omia kursseja. Ne löytyy sieltä Confluencen verkkosivustolta. Totta kai, jos on alan ammattilainen, niin on varmaan helpompaa sit suorittaa, kun nämä verkkojatkokurssit ovat englanninkielisiä. Se on aika paljon nimenomaan näitä lääketieteen käsitteitä ja termejä, ainakin oli tuossa Authoring Level 1. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Kiitos. Tuliko vielä muita kysymyksiä tai ajatuksia tähän esitykseen? Jos ei, niin katsotaanpas tuota meidän chattia. Eli sinne oli nyt tullut muutamia
muutamia niin kysymyksiä, ja lähdetäänkö vaikka järjestyksessä liikkeelle. Eli siellä oli Ulla-Mari, haluatko ihan ääneen kysyä tämän, mitä kirjoittelit tuonne chatin puolelle? Joo, kiitos. Mainitsin tuon kansallisen strategian, luokitusstrategian, ja olen joskus aikaisemmin joitakin teidän suunnitelmia vähän nähnyt myös hoitotyön rakenteisen kirjaamisen osalta, että miten se on edennyt, miten se hoitotyön rakenteinen kirjaaminen näyttäytyy siellä, että ollaanko me saamassa konsensusta tästä asiasta Suomen maassa. Joo, varmaan Mikkokin voi osaltaan vastata. Mä voin ehkä aloittaa kuitenkin, että hoitotyön luokitusten kokonaisuus on aika tärkeä kaiken kaikkiaan, kun se on niin merkittävä osa tätä meidän niin kuin ylipäätään terveydenhuollon toiminnan kokonaisuutta. Ja kyllähän siellä niin kuin se pohjatyö, mitä meillä on kansallisestikin tehty hoidon tarpeiden ja toimintojen ja tulosten ympärillä, niin kyllä sitä on tarkoitus niin kuin vakiinnuttaa. Siellä on selvitettäviä asioita toki niin kuin edelleen, eli jos oikein ymmärsin, niin on ollut tämmöinen perusajatus, että esimerkiksi tämä ICNP-kansainvälinen luokitus niin kuin sellaisenaan, se kansallinen käyttö ei mitenkään niin kuin näytä tässä vaiheessa kauhean realistiselta, koska meillä on jo niin kuin näitä sisältöjä hyvin ja meille suvitettuna sinällään olemassa, mutta nämä vastaavuudet on varmaan semmoinen tärkeä asia. Ja sitten tässä NOMED-kulman ympäriltä, niin kun siellä nyt on olemassa näitä referenssijoukkoja tähän hoitotyöhön liittyen, niin kyllä siinä just toi, mitä tuossa alkuvaiheessa esityksissä puhuttiin, tämä vastaavuuksien määrittely Suomessa käytettyihin, niin ensinnäkin se, että missä määrin ne pystyttäisiin ja miten hyvin ja kattavasti ne vastaavuudet niin kuin NOMEDin suuntaan pystyttäisiin niin määrittelemään, niin silloin siinä tavallaan syntyisi kyllä niin kuin mahdollisuuksia sitten taas hyödyntää myös näitä NOMEDin rakenteita. Mutta haluatko Mikko täydentää? Joo, ei oikeastaan. Olen ihan samaa mieltä Juhan kanssa, että tosiaan Suomessa aika laajalti käytetään tätä FinCC-luokituskokonaisuutta ja tavallaan nyt sitten varmaan yhtenä ensimmäisenä vaiheena olisi tavallaan näiden NOMED-termistön hoitotyön referenssijoukon linkittäminen tähän FinCC-luokitukseen. Ja tosiaan se ICNP on tuolla niin NOMEDin kansainvälisellä foorumilla enemmän esillä. Tavallaan NOMED International tiivistää yhteistyötä tämän ICNP:tä ylläpitävän organisaation kanssa. Ja sitä yhteistyötä pyritään sitten niin aktivoimaan uudelleen. Tosiaan tämä ICNP:n tarve- ja toimintoluokitukset ovat siellä yhtenä referenssijoukkoina mukana NOMEDin termistössä. Ja nyt sitä varmaan ruvetaan niin kuin päivittämään siellä NOMEDin puolella. Joo, kiitos. Ihan lyhyesti vaan sanon, että olen ollut pohjoismaisessa yhteistyössä hoitotyön termistön kanssa. Ja ICNP on monissa Pohjoismaissa niin kuin esillä, mutta ei suinkaan kovinkaan kattavasti käytössä, että Islannissa eniten ja Norja on miettinyt parikymmentä vuotta ja ovat pikkuhiljaa ja Tanska pikkuhiljaa ottamassa. Ruotsissa ei ole tällä hetkellä mitään käytössä, että huokailevat yhteisessä kokouksessa, miten me voimme olla Suomessa ja näin edellä tässä hoitotyön rakenteisessa kirjaamisessa. Että tilanne on itse asiassa tällä hetkellä tällainen, ainakin Pohjoismaiden suhteen. Ja kyllähän meillä, sanoit nyt FinCC:n niin puheenjohtajana, tuon ryhmän puheenjohtaja, niin on meillä kiinnostusta ihan ilman muuta tähän siltaamiseen NOMEDin kanssa ihan ehdottomasti, kun vaan se resurssi löytyy, että tuolla on hyvä kommentti liittyen näihin resursseihin. Kiitos. Joo, kiitos lisätiedoista myös, että hyvä tietää vähän tätä kansainvälistä tilannetta, ja sitähän tosiaan nyt ollaan tarkentamassa niitä toimenpide- ja tavoitetila-asioita siihen kansalliseen luokitusstrategiaan, ja siitä varmaan jonkunlaista luonnosversiota yritetään tässä saada niin myös katsottavaksi, ja sen jälkeen sitä olisi sitten tarkoitus vielä viimeistellä. Mutta palataan tuohonkin siinä, mikä taisi olla tuo Muinosen Juhan kysymys, mikä ehkä sopiikin sinne kysymykset osaan paremmin. Nyt ehkä vielä ennen 10.05 alkavaa esitystä me voitaisiin kuitenkin ottaa tuossa sitten toinen kysymys, mikä tuolla oli chatissa. Eli siellä oli nyt sitten
Sitten niin Kari Heinoselta kysymys. Haluatko äänen kysyä tän? Ei kuulu vielä mikki mykistettynä. Virallistuu vain tekstimuotoisesti. Okei, no niin. Siellä oli tämmöinen, että onko Snomedilla virallista asemaa tai missä määrin sitä käytetään kansainvälisessä tai EU-tasoisessa tilastoinnissa ynnä muussa sellaisissa vertailuissa. Ja mä en tiedä, onko täällä niinku vielä paremmin tilastoaiheita tuntevia paikalla, joilla löytyy vielä parempaa vastausta, mutta jossain määrinhän tätä asiaa niin kuin tilastoinnissa tehdään nimenomaan niiden niin kuin tilastointiin tarkoitettujen luokitusten ja ensisijaisesti niihin tarkoitettujen luokitusten kautta. Ja suurelta osin niin moni näistä luokituksista sitten on niitä mäppäyksiä ja vastaavuusmäärittelyjä sinne Snomedin suuntaan, jotka yleensä toimii nimenomaan paremmin niin päin, että jos meillä ensin on Snomedilla Snomedin avulla ilmaistuja tietoja, niin niistä sitten helpommin on luotavissa oikea tilastollisessa luokituksessa käytettävä luokka. Ja niin kuin Snomedin suoraa käyttöön näissä tilastoissa, kun se on tosiaan semmoinen laaja ja aika monipuolisestikin hyödynnettävä termistö, niin ei niin paljon ole ainakaan toistaiseksi tullut vastaan. Että tuossa niin kuin on niin sitten taas EU-tasolla tuossa viimeisessä osiossa, missä Daniel Carlson on äänessä, niin puhutaan ehkä siitä, että miten Snomedia niin kuin EU-tasolla käytetään sitten näissä tämmöisessä niin kuin suorassa esimerkiksi patient summary potilastietojen yhteenvetotyyppisissä käytöissä. Mutta ihan suora käyttö siellä tilastopuolella niin ei ole hirveän paljon tullut, pikemminkin nimenomaan näiden vastaavuuksien kautta tilastoluokituksiin. Mutta en tiedä, onko muilla tähän näkökulmaan täydennettävä. Okei. Toi Juha Moinosen kysymys niin on varmaan semmoinen, mikä me voitaisiin kyllä yrittää ehkä säästää tuohon meidän niin kuin loppukeskustelun puolelle, koska siihen me saadaan varmaan tässä matkan varrella vielä vähän lisääkin syventäviä ajatuksia. Mutta onko muita kysymyksiä nyt mielessä tai haluatteko nostaa joitakin asioita, kommentteja esiin? Jos ei tässä kohti, niin lähdetään sitten meidän ohjelmassa seuraavaan osioon, eli lähdetään käymään tarkemmin läpi nyt sitten patologian löydösluokitusten projektin tuloksia ja siinä näköpiiriä tuonne eteenpäin. Ja Paula Kujala alustaa tätä aihetta. Ole hyvä. Joo, terveisiä Turusta. Mikko lupas tämän mun esityksen laittaa sinne. Onko se siellä näkyvillä? Hetkinen, ei varmaan vielä näy, mutta mä haen tämän esityksen. Joo, esityksen aiheena tosiaan patologian löydösluokituksen projektin tulokset ja seuraavat askeleet. Optimistina ehkä vuosi sitten ajateltiin, että noita seuraavia askeleita olisi aika paljon jo tässä projektin tuloksissa, mutta ihan aikataulut ei aina ja resurssit riitä, niin siksi seuraavat askeleet on ikään kuin suunniteltu aika tarkasti, mutta ja toivotaan, että niiden kanssa päästään sitten myös eteenpäin. Saanko seuraavan? Eli tarkoituksena on nyt sitten käydä läpi hiukan tätä projektin taustaa patologian näkökulmasta, sitten tuo tilannekatsaus, missä me nyt ollaan, sitten, että miten tämä luokitus tai tämä Snomed-CT pystyttäisiin ottamaan käyttöön yliopistosairaaloissa ja yliopistosairaaloiden jälkeen sitten tietenkin kaikissa muissakin laboratorioissa. Ja sitten meillä on tämmöinen ikään kuin prosessiajatus siitä, että miten tätä jatkuvaa ylläpitoa sitten pystyttäisiin myös toteuttamaan. Saanko mä seuraavan? Projektin taustana tietenkin, että niille, ketkä tuosta patologiasta ei sen kummemmin kauheasti tiedä, niin patologiassahan on ollut käytössä diagnoosit
eli löydösluokitus. Että kaikilla aloillahan tämmöistä ei ole, mutta että meillä kuitenkin on tämmöinen ollut jo vuosikymmenten ajan, mutta käytössä on ollut tämä SNOMED 2-diagnoosi ja löydösluokitus, joka on jo vuodelta 1979 peräisin. Ja se on otettu kaikissa laboratorioissa sinänsä käyttöön, mutta siinä ei ole ollut mitään yhtenäistä koordinaatioa, joten kun luokitukset ja diagnostiikka on muuttunut, niin nämä laboratoriot on aika paljon itsenäisesti sitten tehneet myös näitä uusia päivityksiä sinne laboratorioihin. Ja siitä esimerkkinä sitten, että kun me alun alkaen tätä projektia aloitettiin, niin me kartoitettiin 5 yliopistosairaalan nykyisten diagnoosien käyttö ottamalla huomioon sitten tosiaan nämä topografia, T-termit, morfologiat, eli ne varsinaiset diagnoosit ja sitten tämmöiset käytössä olleet disease eli sairauskäsitteet. Ja tuosta taulukosta sen enempää sitä avaamatta niin pystyy toteamaan, että siinä käytössä on toki yhteneväisyyksiä ja usein tärkeiden asioiden kohdalta näin onkin, mutta kuitenkin, että aika heterogeenistä käyttöä on myös aika lailla. Ja kansainvälinen SNOMED-CT-järjestelmä ja siihen perustuvat sitten muiden maiden kansalliset määritykset, niin tarjoaa kuitenkin hyvän pohjan tälle yhteisen luokitukselle. Yksi tärkeä asia tietenkin tuohon ajankohtaan, että miksi silloin 2018 patologiallekin on välttämätöntä sitten tähän SNOMED-CT-projektiin osallistua, on, että vuodesta 2017 IHTSDO on virallisesti hylännyt muiden SNOMED-versioiden kuin tuon SNOMED-CT:n käytön. Eli ainakaan tuolla nimellä SNOMED 2 sitä ei pitäisi sitten enää jatkossa käyttää. Mutta toisaalta tämä vanha luokitus on perustana ollut, että sen kaltaisella koodistolla esimerkiksi syöpädiagnostiikkaa, eli ICD-3 eri versioissaan, niin kasvaintaudit luokitellaan edelleenkin. No sitten mä olen tuohon alimmaksi laittanut juuri tämän tarpeen, että paitsi patologia, omat laboratoriot on kaivannut tätä harmonisointia, niin nämä sidosryhmät, eli toisiokäyttö, syöpien tilastointi, koko tutkijayhteisö yhä laajenemassa määrin biopankkien geeniprojektien syöpäkeskusten kautta kaipaa yhtenäistä luokitusta meidän patologian näytteille. Ja saanko seuraavan? Siis tämä projektihan itse asiassa alkoi siis silloin vuonna 2018 esitutkimusprojektina, jolloin, niin kuin tuossa äskeisissä esityksissä on käynyt ilmi, niin tämä patologia valittiin toiseksi kansalliseksi SNOMED-CT-projektiksi ja sen alkajaisiksi hankittiin maajäsenyys, joka toteutui sitten marraskuussa 2018. Ja se esitutkimusprojekti päättyi maaliskuussa 2018. Sitten saatiin näitä hallinnollisia päätöksiä siitä, että tämmöinen käyttöönottoprojekti toteutuu. Ja se projekti puolestaan käytännössä sitten taas alkoi vuosi sitten ja jatkuu nyt sitten tämän vuoden maaliskuun loppuun. Saanko mä sen seuraavan? No, mitä sitten on valmiina? Mikko näytti tuossa koodistopalvelimelta tämän patologian löydösnimikkeistön. Ja me ollaan tämä itse asiassa nimetty versioksi 0.7. Et meidän tavoite oli, että meillä olisi ollut versio 1.0, joka olisi niinku sellaisenaan ollut sitten niinku käyttäjille hyvä pohja
niin kuin jatkotyöttämiseen ja jatkokehittämiseen. Mutta tuossa 07 versiossa me ei olla riittävästi saatu vielä niin kuin tätä koko aineistoa hyödynnettyä. Eli me ollaan läpikäyty kylläkin, ja meidän perustietokannassa on kaikkien 5 yliopistosairaalan löydösaineisto 5 vuoden ajalta kaikkinensa perustuen 5 miljoonaan tietoon ja sisältäen useita 10 000 diagnoosi- ja löydösrivejä. Mutta me ollaan niin kuin otettiin lähtökohdaksi, että me aloitettiin Tampereen aineistosta, ehkä johtuen siitä, että itse olen Tampereen aineistoon parhaiten niin kuin perehtynyt, ja sitten, että Tampereella siellä on alun alkaen jo käytössä ollut niin kuin semmoinen selkeämpi luokitus, tai vähiten ehkä muokattu ja muokattavissa oleva, ja sitten siellä on käytössä ollut englannin kieli. Ja tuossa alkumäärittely- ja esiselvitysvaiheessa me päätettiin, että tässä vaiheessa tämä SNOMED CT-luokituksen versiot ovat englanninkielisiä, että me ei lähdetty kääntämisprosessiin vielä. Mutta tästä termistöstä on käytettävissä suoraan ruotsinkieliset termit, koska Ruotsin SNOMED CT on kokonaisuudessaan käännetty. Eli jatkossa on mahdollista, että me käännetään tämä suomenkielinen subsetti, englanninkielinen subsetti suomen kielelle, mutta että ruotsinkieliset termit ovat jo siellä olemassa. Se, mitä me on hyödynnetty, niin tämä subsetti, niin se on NHS:n tämmöinen histopatologian subset. Et kuten Mikko näytti, niin käsitteitä on lähemmäs 400 000, niin tämä histopatologia sit käsittää sieltä näitä body structure, clinical finding ja niiden alakäsitteistöjä. Ja samoin me ollaan hyödynnetty sitä NHS:n SNOMED 2:sta SNOMED CT:hen mäppäystaulua, joka toimii hyvin tämmöisten vakiintuneiden termien kohdalla, jotka eivät siis ole hirveästi muuttuneet vuosien saatossa, mutta toimii huonosti sitten niiden käsitteiden osalta, mitkä tuosta SNOMED 2:sta on sitten yksilöllisesti eri sairaaloissa kehitetty. Ja siitä johtuen sitten niin tämmöistä manuaalista mäppäystyötä tähän projektiin liittyi yllättävän paljon, että siksi se oli vaativampaa loppujen lopuksi kuin mitä silloin ihan alkuun ajateltiin. Saanko mä seuraavan? Joo, mä en tiedä, miten hyvin tätä näette, mutta tämä on pikkasen laajennettu siitä, minkä Mikko näytti siitä sieltä koodistopalvelimen sivulta suoraan. Eli tässä on lisättynä nyt sitten vielä sitten tämmöinen tunniste-ID tähän sarakkeeseen siksi, että eli kun joku sieltä koodistopalvelimen tätä SNOMED CT:tä sieltä katselee, niin jos koette haluavanne osallistua meidän kehittämiseen ja näette puutteita ja uusia tarpeita siellä, niin voimme antaa ja ladata teille tämän version, mikä me ollaan Esa-Matin kanssa työstetty tästä 0.7 versiosta, jossa on tämmöinen SNOMED 2/SNOMED CT termi ID tähän ensimmäiseen sarakkeeseen, jolloin se on patologeille ja syöpätauteja tutkiville ja tilastoiville, niin kuin se alkuosa siitä on se vanha tunniste, vanha SNOMED 2 -tunniste, ja sen perään on nyt sitten laitettuna se termi, mikä tuolta SNOMED CT:stä on
mäppäämällä tai manuaalisesti valitsemalla niin kuin huolittu suomalaiseksi englanninkieliseksi suositelluksi termiksi. Eli täällä on tosiaan, eli tuo on tuommoinen niin kuin aputermi. Sitten siellä on SNOMED-konseptin numero, konseptin täysinimi ja sitten termin ID ja sitten tämä suositeltu termi. Ja sitten siellä on listana siellä perässä vielä SNOMED-CT-synonyymit, eli mitä muita termejä on valittu, kun tämä on läpikäyty, niin hyväksyttäviksi englanninkielisiksi termeiksi. Että jokaisella käsitteellä on useita SNOMED-CT-luokituksessa hyväksyttyjä termejä, mutta et me ei suinkaan olla niitä kaikkia niin kuin tähän otettu käyttöön. Käsiterivejä, eli näitä topografia, morfologia, disorder, niin niitä oli 3400 ja sitten hiukan yli 3000 ja sitten noita synonyymejä oli hiukan yli 400, että semmoisessa n-määrässä ollaan tällä hetkellä. Sitten seuraava, kiitos. Joo, eli aivan tämmöistä suoraan käyttöön otettavaa versiota niin ei saatu aikaiseksi, mutta version 1.0 valmistumisella tehty alkamassa oleva jatkoprojekti, joka on mitoitettu 8 kuukauden ajaksi, ja se sisältää nyt sitten suunnitelman, miten tämä otettaisiin laboratoriossa käyttöön ja miten sitä ylläpidettäisiin. Saanko seuraavan? No, käyttöönotosta sitten yliopistosairaaloissa, eli keskeisiä tehtäviä, mihin olemme osittain ryhtyneet ja mitä nyt tässä tarvitsee tehdä, niin on sitten niin kuin myös muiden laboratorioiden kuin TAUSin käytänteiden huomiointi tässä luokituksessa. Eli jos me ollaan nyt 0.7, niin me ollaan ajateltu, että yliopistosairaalan laboratorio kerrallaan me ikään kuin 0.1 lisätään tätä luokitusta, ja kun kaikki on käsitelty, niin silloin me ollaan siinä 1.0. TAUSin jälkeen ollaan ajateltu, että seuraava, ja osittain on kyllä tehty tuon edellisen projektin aikana, on katsottu, miten TYKSin nimikkeet toimii, koska TYKS oli myös laboratorio, jolla jo alkuun on diagnostiikassa käytössä ollut varsin puhtaasti englannin kieli, niin silloin TAUSin ja TYKSin väliset erot on suhteellisen pieniä. Ja sen jälkeen sitten me siirrytään näihin enemmän suomen kieltä ja mahdollisesti ruotsin kieltä ja muuta käyttäneisiin laboratorioihin. Sitten me tarvitaan täällä erikoisaluekohtaisten erityisvaatimusten huomiointi tarkoittaa sitä, että patologiahan käsittää koko lääketieteen, niin siellä on erilaisia spesialisteja, eli me ei tavallaan pystytä päättämään esimerkiksi, niin kuin minulla oli tuo edellinen pätkä siitä luokituksesta käsitti neuropatologiaa, aivokasvaimia, niin me tarvitaan valtakunnan neuropatologien kanta siihen, että onko se luokitus kaikille hyväksyttävissä ja yhteneväinen. Ja sitten hyvin tärkeä asia on Suomen syöpärekisteri, joka virallisia kasvaintilastoja ylläpitää. Ja Suomen syöpärekisterille ollaan tässä myös yhteisprojektia juuri aloitettu. Ja nämä meidän sitten SNOMED-CT ja ICD-O32 version vastaavuudet, niin selvitetään ja lisätään tähän 0.7 versioon. No, työsuunnitelma laboratorioiden kohdalta on, että kerätään laboratorioista nyt tämän luokituksen pohjalta muutostarpeet ja lisäystarpeet. Ja sitten samalla
olisi ideaalista, että kussakin laboratoriossa se vanha entinen taustarekisteri siivottaisiin. Eli tarkoittaa sitä, että sieltä poistettaisiin niin kuin semmoiset selkeät virheet ja roskat, jotta se olisi sitten niin kuin helpommin käännettävissä ja siirrettävissä Snomed CT:lle. Käytännössä se vaatii laboratorioilta vastuuhenkilön ja yhdyshenkilön. Meillä on ollut käytössä tämmöinen työryhmä ja työryhmäkokouksia tuon projektin aikana, ja todennäköisesti sitten samat henkilöt pystyvät olemaan hankkeessa jatkossakin yhteyshenkilöinä tai ainakin sitä koordinoimaan. Ja ajatus on, että harmonisoitu luokitus voisi olla ensi kesään mennessä valmiina, edellyttäen, että me nyt päästään siihen työn jatkamiseen varsin niin kuin välittömästi. Käyttöönotto sinänsä laboratoriossa riippuu tietenkin sitten paikallisista tietojärjestelmien aikatauluista, mutta me ollaan suunniteltu niin, että tekniset muutokset olisi mahdollisimman pienet. Eli tavallaan niin, että kunhan se laboratorio niin kuin tekee mahdottomaksi tehdä virheitä jatkossa, eli korjaa sieltä niitä roskia pois, niin tiedon syötössä se kunkin tietojärjestelmän käyttöjärjestelmä, riippumatta siitä, onko se suomenkielinen, englanninkielinen, niin se ilman muuta voisi olla se, joka näkyy sille käyttävälle patologille. Eli siellä ei tarvitse näkyä tämä Snomed CT, kunhan se linkittyy se käyttöjärjestelmän koodi oikein sinne Snomed CT. Ja sitten tietenkin se, että milloin tämä on sitten niin kuin velvoittava, niin se määrittää varmaan sitä, että miten se käytännössä sitten tulee käyttöön otetuksi. Mutta esimerkiksi kansallisissa laatutietojärjestelmäprojekteissa niin on pyritty huomioon, tai olemme ainakin tehneet tiettäväksi, että Snomed CT olisi niin kuin käytettävissä jossakin vaiheessa myös laatujärjestelmien tietoa kerätessä. Saanko seuraavan? Tämä on Esa-Matti Tolppasen laatima, piirtämä kuva siitä, miten me ollaan ajateltu, että tuo patologian löydösluokituksen ylläpito jatkossa toimisi. Ja tärkeä asia on se prosessin, eli sen sisällön ylläpito. Että tähän astihan nämä yliopistosairaalat keskenään, tai siis ovat joutuneet sitä omaa järjestelmänsä itse päivittämään ja itse ylläpitämään, ja silloin se tahti on ollut erilainen eri sairaaloissa. Ja nyt ajatus on, että meillä on jatkossa sitten sisällön ylläpito koordinoituna. Tuolta varmaan tuosta vihreästä ei näy itse asiassa nyt. Täällä on vähän, noin mun värit on vissiin muuttunut osittain. Mutta joka tapauksessa niin kuin sisällön ylläpidossa, paitsi sitten nämä yliopistosairaalat, niin sitten tämä International Academy of Pathologyn Suomen osasto pystyy toimimaan semmoisena koordinaattorina, eli ylläpitämään niitä asiantuntijaverkostoja, ketkä sitten on vastuussa mistäkin päivitysten, esimerkiksi WHO:n syöpäluokitusten niin kuin kotiuttamisesta patologeille Suomessa. Ja sitten me tarvitaan keskuslaboratorio, jokin vastuuhenkilö, jotta vastuutoimija, jotta tämä sisällön ylläpito pysyy koordinoituna. Ja tämä ja tämän resursointi niin on yksi sellainen kysymys sitten, että mitä jatkossa tehdään. Sitten sisällöstä, että kuten oli puhetta, niin THL:n koodistopalveluhan huolehtii sitten yhteyksistä kansainvälisiin päivityksiin, joita tapahtuu 2 kertaa vuodessa, ja niiden toimittamisesta toimittajille, ja mikä on sitten toimittajien ja käyttäjälaboratorioiden suhde, kuka esimerkiksi kerää mitä lisenssiä mistäkin, niin nämä on sitten semmoisia erikseen sovittavia ja resursseista, ja riippuu sitten tietenkin, että mistä resursseista nämä pystytään hankkimaan. Mulla on tästä, tämä on itse asiassa nyt sitten tärkein asia meidän tästä patologian löydösluokituksen ylläpidosta. Tässä on muutama dia siitä
voin ihan äkkiä käydä läpi, saako seuraavan. Eli tämä on tarkennettuna sitä, että miten me ollaan ajateltu eri osapuolten roolit tuon kuvan mukaisesti. Ja tosiaan, että meillä olisi jokin laboratorio, joka toimisi vastuulaboratoriona esimerkiksi 3-4 vuoden välein. Ja siellä pitäisi olla sen resursoituna päätoimittaja, patologi ja riittävä IT-tuki, jotta tätä yhteistyötä sitten THL:n suuntaan ja käyttäjien suuntaan pystyttäisiin sujuvasti ylläpitämään ja pitämään huoli siitä, että myös että resurssit ja osaamispohjan laajentaminen toteutuisivat. Tämän saanko seuraavan? Ja täällä on vielä, me ollaan tarkemmin koetettu niin kuin miettiä se, että miten tämä ihan oikeasti käytännön tasolla toimisi. Eli miten me saadaan uusia termejä, jos meillä on suomalaisia muutostermejä käyttöön, niin että me saadaan sitten THL:n kautta Suomelle varatusta numeroavaruudesta sitten yhtenäinen kansallinen koodi silloin semmoisessa tilanteessa esimerkiksi, kun me halutaan päivittää jotakin luokitusta nopeammin kuin mitä esimerkiksi NOMED-CT päivityksissä tapahtuu, ja syöpärekisterikin on tässä juuri tämä keskeinen tekijä, koska nämä WHO-luokitukset tapahtuu joskus nopeammin kuin SNOMED-CT-päivitykset ja toisaalta nopeammin kuin se ICD-O3-versioiden päivitys, niin yritetään olla ajantasalla, jotta patologeille ei tulisi kovasti tarvetta tehdä omia päivityksiä näiden valtakunnallisten päivitysten ohella. Joo, saanko sitten sen viimeisen? Tai ei ollut vielä viimeinen, joo. Itse asiassa me voidaan varmaankin mennä sitten siihen seuraavaan. Eli ensimmäinen vaihe referenssimäärityksestä poikii uusia tarpeita. Ja kuten tässä oli jo puhetta, niin tämä SNOMED-CT-avaruus ja hierarkia tarjoaa hirveän paljon lisämahdollisuuksia. Eli pelkästään patologiassa niin tämän topografia- ja morfologialuokituksen lisäksi erilaisia toimenpiteeseen, näytemateriaaliin liittyviä tietoja, muutoksiin ja liittyviä, hoitoon liittyviä ennustetekijöitä, geenitietoja ja niin poispäin. Ja silloin me niin kuin päästäisiin siihen, että tätä tiedon vertailtavuutta hoidon laadun osatekijänä, niin sitä pystyttäisiin paremmin seuraamaan eri palvelujärjestelmissä. Joo. Tämä patologiasta tällä kertaa. Kiitoksia. Joo, kiitos Paula. Tosi hyvä alustus. Ja meillähän tosiaan tästä aiheesta tulee sitten tarkempi oma tilaisuuskin vielä tässä seminaarisarjan osana, ja sitten päästään vielä syvemmälle tässä. Me ehkä tehdään niin, että sinne oli kirjoitettu kysymystä tuonne chattiin tuosta synonyymiaiheista, ja jos Paula ehdit katsoa tässä asiaa, ja mahdollisesti jopa voi vastatakin sinne chattiin, mutta säästetään ehkä niin kuin muuten tämä kysymys- ja keskusteluasia tuohon keskusteluosioon. Ja toki voi niin kuin esittää sinne vielä muitakin kysymyksiä, mutta kiitos Paula tästä. Otetaan sitten lisää keskustelua tuossa osiossa, ja sitten tietysti sitten, kun tulee se varsinainen oma seminaariosuus tästä. Joo, kiitos. Mennään ohjelmassa seuraava, eli sitten toinen näistä meidän keskeisistä kansallisista ensimmäisistä kohteista, eli potilaan ongelmallista ja terveysongelmat, kontaktien syyt aihepiiriin, ja tästä meille nyt kertoo tuloksia ja seuraavia askeleita Tolppasen Esa-Matti. Olepa hyvä. Kuuluuko ääntä Esa-Matilta? Mikrofoni näkyy mykistettynä vielä. Nämä kognitiiviset häiriöt, anteeksi.
Joo, Tolppasen Esa-Matti ja olen toiminut THL:n puolesta näissä sovellushankkeissa, tämä ongelmallista ja patologia ikään kuin projektin vetäjä ja jonkun verran jotakin teknisiä suorituksia tein, vastannut ja sitten itse tästä SNOMED-järjestelmästä ja sen sisusrakenteesta olen vastannut. Nyt kerron tästä potilaan ongelmallista hankkeesta otsikon mukaisesti tulokset ja seuraavat askeleet. Eli tämä on tosiaan toinen sovellusalue SNOMEDista, joka päätettiin 2018. Ja lähtökohtana oli aloite kentältä, jos näin voisi sanoa. HUSin terveyskylähanke, Apotti Oy, ODA-hanke, Duodekinkin oli sen mukana, jotka jo 2017 alkupuolella ehdottivat tämmöistä aihetta kuin potilaan ongelmalista. Ja sen nimenomaan tämä SNOMED-versio. Ja lähtökohtana oli näiden kansalaisten näkemien järjestelmien ja kertomusjärjestelmän sisältämien potilaan terveysongelma, problem list, käsitteiden ja terminologian standardointi. Ja yksi semmoinen myöskin taustana oleva lähtökohta oli, että EPIC ja nämä muut kansainväliset toimistot, niissä on aina keskeisenä tietorakenteena tämä kyseinen olio. Mä palaan tähän nimeen vielä, tämä on herättänyt tunteita tässä matkan varrella. Ja tosiaan, että potilaalla, lääkärillä ja hoitajalla olisi ikään kuin yhteinen käsitteistä, että mitä nyt niin kuin hoidetaan, mitä asiaa niin kuin yhdessä pyrimme ratkomaan. Et esimerkkinä, niin kuin, että käsite noin niin kuin teoreettisena on vaikkapa SNOMEDin tietyllä tunnisteella varustettu retention of urine, niin kansalaistermi, tai anteeksi ammattilaistermi, ehkä niin kuin virtsaretentio, siinäkin on monta synonyymiä samalle käsitteelle. Ja sitten potilaat yleensä ymmärtää, kun puhutaan virtsaummesta. No, en mene tuohon sen enempää, niin kun tulee niin kuin idea selväksi. Näillä aloitteen tekijöillä oli myös ehdotus valmiina, että otettaisiin kehittämisen kohteeksi National Library of Medicine ylläpitämä terveysongelmaluettelo. Tuossa tilaisuuden materiaalissa on linkki suoraan niihin National Library of Medicinen sivuille, jossa on kuvailut, josta myöskin pääsee lataamaan kirjautumisen jälkeen ton nykyisen version siitä, jota tosiaankin ylläpidetään 20 vuodessa. Tämä itse SNOMED-CT, tämä Core Problem List, joka on tämä lähtökohta, niin se on syntynyt sillä tavalla, että useampi tämmöinen non-profit-organisaatio Pohjois-Amerikassa, niin lähinnä USA:ssa, nykyään siinä on muitakin lahjoittajia ollut Singaporea myöten, on ikään kuin antanut käyttöönsä tiedoksi ikään kuin National Library of Medicinelle, ylläpitäjille, että mitä problem list -käsitteistöä he käyttää. Ja sitten NLM on jollakin prosessilla, joka ei ole ihan ollut meillä tiedossakaan, niin päätynyt ikään kuin tämmöiseen suurempaan yhteiseen nimittäjään. Täällä on hyvin arvovaltaista joukkoa, tyyli Kaiser Permanente, Veterans Administration, Mayo-klinikka, Bostonin seudulta, yliopistosairaalalta, jotka on ikään kuin lahjoittanut tämän pohjaksi tämän heidän määrityksensä. Et esimerkiksi Kaiser Permanente, joka käyttää hyvin laajasti SNOMED-CT, ja joka on semmoinen pyhiinvaelluksen kohde ihan niin kuin terveydenhuoltojärjestelmänä, miten terveydenhuoltojärjestelmä voidaan niin kuin järjestää ja miten tiedolla voidaan johtaa, niin heillä on tästä problem listista selvästi suurempi osa joukko kuin mikä tämä nyt kehittämisen kohteena tai lähtökohtana ollut määritys. Ja hyvin keskeisistä tavoitteista matkan varrella tai lähteä päälle oli myöskin niin kuin oppia, että mikä tässä SNOMED-CT oli niin kuin oikeasti ja miten sitä oikeasti voisi suomentaa, minkälaisia työvälineitä siinä oikeasti pitäisi käyttää.
Ja sen sijaan, että niin kuin, tavallaan niin koetettaisiin teoreettisesti tai pöydällä vaan asiaa niin kuin miettiä. Tämä hanke käynnistyy elokuussa 2018 alkuselvittelyjen jälkeen. 2018 marraskuussa vasta saatiin SNOMICT tämän lisenssikin. Aloitettiin vähän niin kuin etukäteen. Ja varsin toteutusprojektin nimellä tämä hanke jatkui viime vuoden toukokuusta ja hanke valmistui tänä vuonna tuossa alkuvuodesta. Alihankkijana tai käytännössä niin kuin päätekijänä ja myöskin niin kuin nämä työvälineet tuli Duodekin kustannuksena ja päätoimittajana toimii Peter Nyberg, joka niin kuin ansaitsee tässä niin kuin kaiken kunnian ja kiitoksen siitä lopputuotoksesta, konkreettisesta lopputuloksesta. Tässä oli tausta työryhmä, joka kokoontui noin suurin piirtein kerran kuussa, jonka Peter siis tietysti kuului myöskin. Ja suurin piirtein tämmöinen joukko vähän kokoonpano vaihteli matkan varrella, niin tähän osallistui. Ja tässä hankkeen kuluessa myöskin niin kuin haastateltiin potentiaalisia käyttäjiä. Tämä ei olekaan niin kuin suoraviivasta, en mene nyt tänään siihen yksityiskohtiin. Ei olekaan niin kuin suoraviivasta, että miten tätä nyt sitten pitäisi sitten soveltaa suomalaisiin olosuhteisiin. Niin tämmöinen joukko suurin piirtein asiantuntijoita, pääsääntöisesti jopa niin, että haastateltavat tai keskustelun osallistuneet henkilöt olivat semmoisia, jotka aihepiiriin olivat tavalla tai toisella perehtyneet. Hyvä tuotoksista. Niin tuotoksena oli, että tämän niin kun, nyt en ole aivan varma tuosta vuodesta, kun se on 2 kertaa vuodessa, mutta jo nyt tällä hetkellä noin 2 vuotta vanhaan versioon, jossa oli 6150 käsitettä, toi vuosiluku näkyy loppuraportista paremminkin tuolta Petterin tekemästä loppuraportista, niin 6150 käsitettä. Sillä tavalla, että jokaisesta käsitteestä on sen niin kuin yksilitteinen nimi. Sekin on suomennettu. Totta kai se, niin kuin, se on osa joukko sitä SNOMICT kansainvälistä versiota. Sitten on myöskin englanninkielinen versio tietystikin. Ja ensisijainen suomenkielinen ammattilaistermi, suomenkielinen kansalaistermi. Ja sitten tässä niin kun, kevyesti laajennettiin johtuen Duodekimin kustannuksien kehittyneestä työkalusta, niin tätä laajennettiin niin kun hakuindeksien tuottamiseen. Et sanoja, joita kun löytyy sisäänkirjoitettavasta tekstistä, löytyy relevantit termit niin kuin hakukoneen rakentamista varten tämmöinen raaka-aine. Ja sitten lisäksi tuossa loppuvaiheessa vielä liitettiin näihin termeihin tämän ruotsinnuksen, tämän SNOMICT ruotsinkielisen version tehty käännös. Se on niin kuin periaatteessa yksi SQL-kannan join-termi, niin se on käännetty ruotsiksi Peterin lausuman perusteella niin kuin ihan kohtuu hyvin ammattilaistermiksi kelpaa semmoisenaan. Kansalaistermiasia on sitten vielä, totta kai se on niin kuin vähän eri asia. Ja nämä tulokset on jakelussa koodistopalvelujen kautta. Se Excel-versio näyttää tältä. Tämä on tietysti vähän pientä tekstiä, mutta että löytyy se SNOMICT-tunnistekoodi, jolla se löytyy kaikista näistä SNOMICT-järjestelmistä. Englanninkielinen pitkä nimi. Tämä on siis se alkuperäinen lista. R- ja T-sarake tässä, niin, joka on sieltä National Library of Medicinesta peräisin. Ja sitten on suomenkielinen yksilitteinen nimi.
jossa on sen takia tuolla suluissa käsitetyyppi, että voi olla sama nimi, joka tarkoittaa vähän eri asiaa. Tämä on niin kuin tätä snomelin alkuperäistä logiikkaa. Sitten on ammattilaistermi, ehdotus semmoiseksi. Ammattilaistermi ruotsiksi, join-lauseella sieltä ruotsinnoksesta. Kansalaistermi, siellä on suluissa sen takia joitakin asioita, vaikkapa hengityskatkos, että potilaat tuntee hyvin tuon apnea-sanankin, että uniapnea. Kaikki tietää viimeistään yöyhtyeen solistin kuoleman uutisoinnin jälkeen. Ja tässä on ne indeksit, eli nämä yksittäiset sanat, jos löytyy siitä hakukoneessa syötettynä, niin silloin kyseinen termi tulee ikään kuin näkyviin. Mä näytän tätä vielä tästä niin kuin ihan lyhyesti. Duodekin teki myöskin tämmöisen demo-hakukoneen, että jos tuohon vaikka laittaa vaikka oksennus, niin silloin kaikki ne, joista löytyy indeksistä toi sana, tai varsinaisista termeistä toi sama, niin näyttää kaikki ne käsitteet. Yksi rivi on yksi käsite. Ja niin kuin näkyy, niin tässä ei ole yhtään riviä, jossa olisi nimenomaan tuossa kirjoitusmuodossa toi sanaesitys. Mutta kaikki näyttää niin kuin nopeasti katsottuna ainakin hyvin relevanteilta. Niin kuin sanottu, tämä tuli puoli ilmaisiksi johtuen Duodecimin käyttämästä työkalusta, johon on aikaa myöten erilaisissa terminologisissa hankkeissa ja suomennushankkeissa ne kertynyt sopivia termikokoon. Eteenpäin eläväisen mieli. Edelleen projektin tuotoksena, kun perussuomennus oli tehty, niin oikeastaan niin kuin sen jälkeen rotti tämä keskustelu, joka jäi tässä vaiheessa kesken näistä mahdollisista käyttötavoista. Ja tässä on luettelo, alkuperäinen lähtökohta oli, että jos tehdään uusia tietosisältöjä, esimerkiksi kansalaissovelluksiin, siis näihin itsearviointi ja YMS, ja sinne niihin vaihtoehtoja tehdään luokituksia, niin tehdään se nyt sitten käyttäen jotain kansainvälistä määritystä. Eli tätä problemista luetteloa käyttää. Tietojen primäärikirjaus kertomusjärjestelmien, esimerkiksi käynnin syy, joka on en mennyt siihen keskusteluun, mutta voi olla diagnoosi, mutta varsinkin perusterveydenhuollossa harvoin on diagnoosi. Tai harvemmin on vain oireita tai löydöksiä tai muita syitä. Myöskin näitä joiden on esitettyjä niin kuin sosiaalisia syitä. Tämä voi olla myöskin, tästä aika paljon keskusteltiin projektin aikana, tämmöinen ongelmakeskeinen näkymä kertomusjärjestelmissä, niin että sen paremmin löytyy tiedot ujoitettuna tämmöisen ongelman alle. Vaikkapa, että jos potilas tulee niin kuin jalkojen turvotuksen takia ja tiedän, että hänellä on sydämen vajaatoiminta, niin näkisin enempi tai vähempi niin sanotusti nappia painamalla, että mitkä kaikki kontaktit potilaalla on tai lääkityksiä on tai semmoisia laboratoriotutkimuksia, jotka kuuluu perustutkimuksina sydämen vajaatoimintaa, niin mä näkisin ikään kuin ne tiedot. Vaihtoehtona sille, että mä näen, missä eri paikoissa potilas on käynyt ja sen yksittäisiä ei-rakenteisia kirjauksia. Tietojen toisio käyttäminen, että nyt enempää yksityiskohtiin. Tämä, joka jo tuli tuossa esille, tämä niin kuin kansainvälinen standardointityö liittyen näiden terveystietojen
sanomasiirtoon. Että esimerkiksi tuo core problem list on niin kuin siellä ytimenä. Esimerkiksi tuo Danielin esityksessä oleva laajempi Snome CT-osajoukko, jota käytetään tässä International Patient Summary standardointityössä. Kliinisen päätöksenteon tukijärjestelmän sisäisenä hoidettavan terveysongelman standardina ja muut sitten käyttötapaukset, jotka tuli tuossa jo aikaisemminkin esillä. Sitten arvio tästä käyttökelpoisuudesta, niin se perusongelma on se, että tämä problem list on käsitteenä vieras. Se erikoissairaanhoidossa tavallisesti on se niin kuin diagnoosi on niin kuin määrittelyn mukaan se niin kuin juuri ongelma, joka tai juuri syy potilaan ongelmiin. Ja se erikoissairaanhoidossa niin kuin on hyvin usein synonyymi tälle diagnoosille, mutta ei aina. En mene yksityiskohtiin, se on sitten se teemapäivän asia. Ja tämä potilaan ongelmallista sana herätti suorastaan tunteita. Teolla me päädyttiin tämmöiseen termiin kuin terveysongelmat ja kontaktien. Tuossa on kirjoitusvirhe, eikö niin? Joo, terveysongelmat ja kontaktien syyt. Se on ihan muitakin kuin käännisyyt. Ja sillä nimellä se löytyy siellä myöskin tuolta koodista palveluita. Ja joo, mennään yksityiskohtiin. Joo, mutta tässä hankkeen kuluessa tämä aika ei riittänyt yksityiskohtaisen niin kuin käyttötapauskohtaiseen arviointiin, vaan ne jää niin kuin jatkohankkeessa toteutettavaksi. Ja siitä on olemassa niin kuin suunnitelma, joka odottaa niin kuin rahoituspäätöstä. Arviona kuitenkin on se, että tämä core problem list on aika epätasainen niin kuin tarkkuudeltaan. Ja vaatinee tiettyyn käyttötarkoitukseen sovellettaessa niin vielä niin kuin editointityötä tai päätöksiä, että mikä on se osajoukko, joka tiettyyn käyttötarkoitukseen halutaan käyttää. Eli tämä vaatii vielä työstämistä. Ja ja sen lisäksi tämä jatkuvasti kehittyy, nämä kansainväliset määritykset, Snome CT muuttuu jatkuvasti, että tämä vaatii tämmöistä niin kuin pysyvää paikallistamiseen liittyvää resurssia. Sen lisäksi tarvitaan niin kuin erillisiä projekteja. Että tämmöisen erillisen projektien varan rakentaminen ei ole niin kuin näiden kansainvälistenkään mallien mukaan, niin ei ole mahdollista. Se vaatii tuollaista koodistopalvelun tai vastaavan tukevampaa resurssointia. Joo, ja Juhan mainitsema koodistostrategian työssä, niin pohditaan sitten näitä suhteita näihin tilastoluokituksiin, mutta tämä ei ole tilastoluokitus. No sitten tämä jatkohankkeesta, tämä työ jatkuu käyttöönottohankkeena. Tässä meillä on aloitusaika, niin kuin oli puhetta, on vielä vähän auki. Ja tämän projektin loppuraportissa hahmoteltiin näitä hankeaihioita. Ja se ensimmäisenä vaiheena on vielä niin kuin arvioida nämä käyttötapaukset ja valita nämä käyttökohteet. Niissä on tiettyjä ajatuksia olemassa, mitä ne voisi olla, mutta mä korostan, että nämä materiaalissa olevat alustava työpaketti 2, alustava työpaketti 3, niin nämä on tämmöisiä niin kuin
että ne voisivat olla tämmöisiä. Nämä tuli tämän projektin aikana niin kuin esille. Joo. Ja jatkon aikataulu on, niin kuin sanottu, se aloitus on vielä auki. Ja semmoinen tämä työpaketti ykkönen, joka joka tapauksessa on tuossa tehtävänä, niin, ja sitten jatkoon niin kuin tarkemmat suunnitelmat, niin noin 6 kuukautta tämän jatkon käynnistämisen jälkeen valmistuu. Tässä oli esitykseni, kiitos. Joo, kiitos paljon Esa-Matti. Tämähän on myös sellainen aihe, mistä meillä on sitten ihan oma tilaisuus tulossa, eli se taisi olla nyt 20.30, jossa on varmaan sitten hyvä mahdollisuus varsinkin tosiaan myös näitä jatkoideoita ja aiheita käydä läpi. Me ollaan ihan vähän sen tuosta aikataulusta myöhässä, ja ehkä me voitaisiin tämänkin osalta tehdä silleen, että jos teillä nousee noita kysymyksiä ja kommentteja mieleen, niin säästellään niitä hivenen tuonne meidän kysymysosioon. Ja sitten voi niitä kirjoittaa myös tuohon seminaarin siihen chattiin. Ja Paula ja Esa-Matti, olette varmaan loppuun asti myös mukana, että voitte myös katsoa, seurata tuota chattia, että nouseeko sinne näihin liittyviä kysymyksiä. Joo, ollaan Paula täällä. Mä itse asiassa kommentoin tuonne, mutta jotenkin se meni johonkin väärään kohtaan Kari Heinosen kysymystä patologiaosalta, mutta se on tuolla Helmisen Sariin perässä. Joo, kyllä. Ne tulee varmaan kirjoitusjärjestyksessä sinne, mutta eiköhän me osata yhdistää. Osataan varmaan. Joo, hyvä. Yes. Okei, mutta tehdäänpä sillä tavoin, että me voitaisiin pitää suunnilleen kiinni siitä suunnitelusta aikataulusta, mutta sillä määrin, että pidetään kuitenkin se varttitunnin mittainen tauko. So we will have a break now for 15 minutes and we will continue at 11:05, I think. And then Daniel will have 1 hour for his presentation before the discussion part. Mut kiitoksia erittäin paljon nyt tässä vaiheessa jo alustaneille, ja käydään hakemassa kahvitäydennyksiä ja muuta syötävää, ja palataan linjoille viimeistään sitten 11:05. Kiitos.